Täällä taas. Juttu tuleva live. Ja tänään meillä on vieraana aivan fantastisen, järkyttävän ihana. Nyt täällä tulee vähän huono omatunto, että pitäisi olla Antti enemmän yhteydessä, koska koen semmoista pientä man-crushia. Ei ole syytä olla mustasukkainen kuitenkaan. Mut kun on vaan niin hyvä. Moro moro sinne kaikille. Ja sit mä mietin, kun toi Antilla on tää väärinajattelija podcast, koska mä niin mietin, että puhutaanko me tänään niin kuin väärin me vai puhutaan oikein väärin ajatuksia. Oikein paljon väärin. Oikein paljon vääriä ajatuksia, oikeita ajatuksia. Antti on tossa ihan kohta tulossa heippa äitylille siellä kuunnellaan. Meillä on kuule tänään Launosen Antti vieraat, että kannattaa pysyä tulilla. Ja Antti vetää hyvinkin suosittua YouTube-kanavaa, väärin ajattelija. Jos et ole tutustunut Antin kanavaan, niin kyllä mä lämpimästi sitä suosittelen, että Antin otatte sitten sieltä seurantaa ihan Instasta ja sitten täältä, täältäkin puolelta. Jes, sieltä tulee Antti. Ja mä muistan, että mä tutustuin Antin tiliin itse asiassa sinä aikana, kun Antti rupesi ilmeisesti puhumaan väärin ja puolustaa ihmisten oikeuksia. Kyllä. Ja siinä vaiheessa mä luin paljonkin Antin juttuja ja kuuntelin paljonkin pikkuhiljaa ajattelemaan jonkun mielestä ehkä väärin. Niin. Ja sitten ollaankin kohta, että nyt ei tarvitse enää mennä sinne 6-4-5 kertaa aamulla. Ei tarvi. Ja sieltä tulee illan tähti. Hei parallaan. Hei, ihanaa. Mä tässä justiin kerroin, että en tiedä puhutaanko me tänään nyt sitten oikein vai väärin, vai oikein paljon väärin. Mutta. Joo. Mutta yleensä mä oon huomannut, että ne väärät ajatukset on yleensä parhaita ajatuksia. Joo, katsotaan mihin polku vie. Kiva. Ja perinteiseen tyyliin me nautitaan tästä liveen tuomasta thrilleristä. Koskaan ei tiedä, mihin tämä johtaa. Eli annetaan seurata sitä, että toivottavasti päädytään oikein syvään kaninkoloon. Ja sitten ehkä löydetään sitä takaisin. Kuulostaa hyvälle suunnitelmalle. Mä oikeasti tuossa vähän kerroinkin jo ennen kuin sä pääsit tänne niin kuin liveen paikalle, että mä oon tutustunut Antti Launoseen vasta siinä vaiheessa, kun sä aloit ajattelemaan väärin. Mm-hmm. Ja siitä syystä, että totta kai se K-aika vaikutti myös tuolla koulumaailmassa tosi paljon. Ja sitten mä jossakin vaiheessa huomasin, että ajattelenkohan mäkin vähän väärin, kun mä ajattelen niin kuin Antti. Ja tuli sellainen olo, niin kuin, että pitääkö mun oikeasti alkaa puolustamaan jollakin tavalla sitä mun niin kuin, tapaa opettaa ja olla opettaja. Koska mä en ole koskaan 20 vuoden aikana joutunut miettimään sitä erikseen, että voidaanko multa viedä opetus niin kuin oikeus. Ja onko mä yhtäkkiä sitten esimerkiksi huono opettaja tai vääränlainen opettaja, jos mä en toimi joidenkin säädösten mukaan, jotka ei tunnu oikeilta. Ja silloin minä näin ensimmäistä kertaa sun päivityksiä ja mietin, että on rohkea mies. Ja arvostan sitä, että ei mene massan mukana ja uskaltaa ajatella omilla aivoillaan. Kiitos. Mulla on ollut aina tapana kysyä, mulla tai Heinillä ensimmäinen kysymys, ja mikä siis, kuka on Antti? No niin, se on melkein sama kuin mulla tuossa mun podcastissa, että mä aina kysyn vieraalta, että niin kun teiltä kysyisin, että kuka on Sami Minkkinen tai Heini Minkkinen, ja mä oon miettinyt, että mitenhän mä tähän niin kun vastaisin sitten itse, ja aikamoinen semmoinen identiteetin murros on myös käynnissä tällä hetkellä, mutta Antti on 42-vuotias mies, pohjalainen syntyjään ja yhä edelleen, tai niin kuin jälleen kerran asustan kotikonnuilla, eli Oulussa. Ja semmoinen mielenkiintoinen elämän polku tässä on tullut kuljettua, että semmoinen jonkinlainen henkisen tien matka, ja mä oon ollut pikkupojasta asti ja semmoinen äärimmäisen luova ja semmoinen aika aistit auki ollut aina. Ja sitten sitä vähän niin kuin miettii, että millä tavalla tässä maailmassa olisi, että mihin sen oman luovuutensa laittaisi. Ja mä tein kuvataidetta nuorempana paljon ja kirjoitin. Mä oon ensimmäiset niin kuin novellikokoelmat kirjoittanut varmaan joskus 16-17-vuotiaana. Ja sitten, niin kuin toi Raila Leppäkoski
näyttelijän työn professori sanoi, että näytteleminenhän on semmoinen keskinkertaisuuksien taidemuoto. Että siinä ei tarvitse silleen niin kuin osata mitään silleen loppuunsa, että siinä voi vaan huidella menemään. Niin. Sitten teatteri mulla tuli siis teini-iässä semmoiseksi vähän niin kuin itseilmaisun välineeksi, että niin kuin niin monet nuoret, niin siitä löysi semmoisen kanavan, mitä kautta niin kuin tuoda itseään esiin ja mitä kautta niin kuin kanavoida semmoista energiaa ja myös ehkä semmoisia tunteita, mitkä ei silloin nuoruudessa tullut sillä tavalla pintaan. Ja se oli semmoinen turvallinen paikka hakea niin kuin sitä hyväksyntää ja omaa tapaa olla maailmassa. Ja yksi asia toiseen johti ja ei suinkaan tie ollut helppo, mutta päädyin sitten 21-vuotiaana teatterikorkeeseen sisälle opiskelemaan näyttelijän työtä. Et siinä mulla tietysti se polku, se on alkanut niin kuin 13-vuotiaana, mutta se, että kun tavallaan ajattelet siitä, kun menee kouluun, niin siitä alkaa ammattiura, niin siitä on nyt 21 vuotta aikaa, kun teatterikorkean ovet on auennut mulle. Että jonnekin tämä aika on niin kuin tässä mennyt. Ja sitten totta kai niin kun on ollut semmoinen henkisen tien matkaaja, mutta olen aika paljon niitä asioita pitänyt itselläni. Ja niin kuin Heini tuossa sanoitkin, niin tavallaan toi korona-aika oli semmoinen, että se laittoi kaiken mun elämässä sitten uusiksi. Et mä jouduin siinä kohtaa tosi tarkkaan miettimään, että millä tavalla mä niin kun menettelen oman tuntoni puitteissa oikein. Et niin kun hyvin varhaisessa vaiheessa mulla tuli semmoinen olo, että tämä kaikki, mitä tässä nyt tehdään, niin on ihan tyystin ylimitoitettua. Ja sitten kun esimerkiksi tuli tämä niin sanottu koronapassi käyttöön, jossa niin kuin osalta ihmisistä rajataan pääsy vaikka kulttuuripalveluihin, niin mulle oli ihan selvä, että mä en pysty olemaan tällaisessa mukana. Mutta mä en ollut ikinä elämässäni suunnitellut, että mitä mä tekisin, jos mä en olisi näyttelijä. Ja tämähän on mielenkiintoinen nyt sitten ollut tämä viimeinen 1,5 vuotta, että hyvinkin lyhyellä varoajalla ilman minkäänlaista suunnitelmaa mä hyppäsin aluksi palkattomalle työlomalle, millaisella ilmeisesti säkin, Heini, olet tässä ollut. Ja mä olin opintovapaalla ensin, joo. Ja mun piti olla tämän vuoden loppuun opintovapaalla, mutta sitten mä ajattelin, että mun täytyy olla rehellinen myös nyt työnantajalleni, että mä en halua palata enää nykyiseen koulujärjestelmään, jos se on tuollainen, niin sitten mä sanoin itten irti. Mä tein ihan saman tuossa elokuun alussa, että nyt kans tässä totesin, että en pysty, vaikka tavallaan kaikkihan on niin kuin ihan normaalisti nykyään, mutta musta on tapahtunut niin paljon. Mä oon muuttunut niin paljon tämän maailmanajan myötä myös, ja semmoista tiettyä niin kuin omaa voimaisuutta löytynyt, mikä siis myös se toi tavallaan toi korona-aika näkyväksi, että totellaanko me vaan sillä tavalla sokeasti jotain käskyjä, mitkä meille annetaan, vai ollaanko me niin kuin totuudellisia itseämme kohtaan, ja mähän puhun näistä teemoista paljon tuolla omalla Tube-kanavalla, niin ehkä niin kuin nykyään semmoisesta niin kuin henkisemmästä aspektista, koska sehän nyt on ihan sama, että mikä se on se asia, että onko se nyt joku sitten maskin naamalle laittaminen, tai mikä ikinä se asia on elämässä, vaikka missä sä koet rikkovas itseäsi vastaan. Niin ollaanko me valmiita rikkomaan itseämme vastaan, pienentämään itseämme, tyytymään asioihin, miten me annetaan toisten ihmisten kohdella itseämme. Ja totta kai sitten tässä oli myös semmoinen kiva juttu, että kun tavallaan esitti semmoisia näkemyksiä, jotka ei ollut kauhean suosittuja, niin ei tuossa sitten toi Batmanin keikkapuhelin ei ihan hirveänä soinut tuossa niin kuin viime vuosina. Niin tässä on sitten myös täytynyt niin kuin itse keksiä semmoisia keinoja, ja se on ollut ihan mahtavaa, että semmoiselle niin yrittäjyyden polulle mä tässä olen astumassa, että yhä edelleen teen näyttelijän töitä ja tykkään niitä tehdä enää, haluaisi semmoisesti niin kuin, semmoisessa niin kuin pakotteisessa rytmissä tehdä, mitä mä tein 20 vuotta näyttämällä, että 6 päivää viikossa ja 2 vuorossa ja viikonloput kiinni, niin se on maksanut niin monta ihmissuhdetta ja sille alttarille on kantanut niin valtavan paljon. Niin sitten mä tavallaan tajusin, että okei, että mä oon nyt 42, täytän 43, että jos en nyt, niin koska sitten? Ja siitä mulla tuli se, että mä nyt hyppään ihan niin kuin erilaisille poluille tässä. Että ihan kuulolla, että hyvän viestin.
Antti, miksei hän ole palkittu vaikka sananvapausmitalilla? Kaikki, ketkä on samaa mieltä tästä, niin laittakaa ne jotain sydäntä ja peukkua tänne, koska tämä on juurikin totuus, että varmasti olet Antti joskus kuullut, en tiedä, mutta voisin kuvitella, että koska olet selkeästi mies, niin voi olla, että joku pitää sitä toksisena maskuliinisuutena, mutta ei mennä sille, se on liian, mutta mun mielestä mies on sellainen, kuka uskaltaa pitää oman mielipiteensä, uskaltaa seisoa omien arvojensa takana. Ja mä sanoisin näin, että toi on varmaan ollut semmoinen tietynlainen miehuuskoe, että olenko minä totuudellinen itselleni? Joo, siis itse asiassa mulla tuli justiinsa tuossa nyt podcastissa, tuli toissapäivänä ulos ekonomisti Tuomas Malisen haastattelu. Ja niin kuin siinä vähän niin kuin raotetaan sitä, että kuka on se ihminen, Tuomas Malinen, tämän julkisen roolin takana. Ja me todettiin niissä meidän keskusteluissa, me puhuttiin hyvin paljon miehuudesta ja siitä niin kuin miesten aggressiivisuudesta ja näistä asioista. Sitten todettiin, että se isoin anti, vaikka tässä on varmasti niin kuin keikkatuloina menettänyt, siis ei uskalla laskea kymmeniä tuhansia, satoja tuhansia mahdollisesti 3 vuoden aikana, niin se, että mitä siitä on saanut, niin itse kunnioituksen. Ja ihan niin kuin miehenä semmoista erilaista niin kuin varmuutta niin kuin seistä omien asioiden takana. Että niin kuin sillä tavalla, että se on sitten taas niin kuin miehuuden puolella, se on palkinnut tosi paljon. Ja sitten totta kai, kun tässä on vähän tämä yrittäjyyden polku tullut, niin nyt mä niin kuin tosiaan teen näyttelijän töitä, mutta sen lisäksi mä luennoin aika paljon ja sitten teen myös kaikenlaisia, niin kuin periaatteessa yhdistänyt tuota vanhaa ammattia, niin, mutta sitten myös tällaista meditaatiota, mielikuvaharjoittelua, sukkestioita, kaikkea tätä, että niin kuin miten me päästään sinne meidän alitajuntaan käsiksi ja pystytään myös sitä niin kuin kuonaa sieltä lähteen poistamaan. Ja ihan sitten mystisesti tuossa niin kuin viimeisen 1,5 vuoden aikana tuommoinen oma pikku media lähtenyt syntymään tuossa ja se on silleen tasaisesti tuossa kasvanut ja ihmiset on löytänyt podcastin ja aivan siis upeita asioita, ihmeitä tapahtuu. Niin melkein tässä kohti haluaisin, enkä jättää loppuun. Joo. Mistä sut löytää siis? Eli onko se anttilaulanen.fi vai ja sitten YouTubessa on väärin ajattelija? Eli käydään lyhykäisyydessään noin. Eli tätä Instagramissa mä oon @antti_launonen. Eli sieltä löytyy mun IG-profiili. Sitten olikohan Facebookin puolella mä oon enimmäkseen Antti Launonen sivu. Niin olikohan se yhteenkirjoitettuna Launonen Antti. Ja sitten YouTube mulla on niinku semmoinen, mihin mä oon tosi paljon panostanut, ja se on youtube.com/@Antti ja _Launonen. Eli ihan sama kuin Instagram, niin sieltä löytää. Käykää ottamassa ihmeessä kanavaa seurantaa ja käykää kuuntelemaan. Mä oon setää, mulla ei ole kato TikTokia. Nyt tämä toinen setä, kuka on sinulla vanhempi, niin sanoo, että nyt Antti äkkiä TikTokiin, koska siellä on ihmisiä, jotka kaipaavat sinun sanomaasi. Joo, siis sehän tässä on niin kuin tavallaan, että nämä sosiaalisen median tilit, niin mä en ole ikinä siis halunnut miksikään niin kuin somettajaksi. En ikikuuna päivänä. Että niin kuin sanotaan, että sisällön tuottaja tai sosiaalisen median persona ei ole ollut niitä niin kuin uravalintoja, mitä mä olisin niin kuin koskaan miettinyt omalle kohdalleni. Mutta tässä on semmoinen hassu asia, että kun tätä on tehnyt niin kuin väärin, tätä sosiaalista mediaa ja vaikka Instagramia ja Facebookia, niin nämä on niin kuin kasvanut ihan järkyttävää vauhtia nämä tilit. Niin siinä myös tuli siis semmoinen, että miksi ei vaikka ole TikTokia, niin mä tuossa yhteen väliin laajensin silleen, että otin Twitterin ja Facebookin ja Instagramin ja sitten tuon YouTuben, niin kyllä sen myös huomaa, että kun yksin vaikka vastaa viesteihin ja käy sitä hommaa läpi, niin se on ihan täyspäivätyö. Että niin siinä on kanssa, että nyt ollaan niinku semmoisella rajalla, että selviääkö vielä yksin, niin sen kanssa tässä on niinku painettu menemään. Helposta on tämä setämies IT-nörtti, niin lupaa laittaa sulle taikatyökalut, niin sitten sulla riittää, että sä teet yhden kerran sen saman työn. Yes. Nimimerkillä, kun päivitän kaikkia kanavia. Joo. Yhdellä napilla painamalla. Mutta ei mennä siihenkään. Joo. Mulle tuli tässä yksi kysymys, mutta ehkä sun vuoro eka.
Mä arvasin, että sulla on niin paljon Antille asiaa, että minä en tästä koulusta saa puhua mitään. Nyt puhutaan siitä. Puhutaan. Olen odottanut nyt herrojen se höpötyksen loppumista ja hiljentämistä, että voin kysyä. Niin. Eli tuosta niin kuin täytyy palata vähän taaksepäin. Et siinä vaiheessa, kun tuli tämä K-aika, niin mä huomasin, että mä joudun sen saman tietyllä tavalla niin kuin totuuden eteen. Et mä olin niin kuin 20 vuotta yli miettinyt, että mikä täällä mättää täällä koulussa. Ja kokenut monin tavoin sellaista pientä ristiriitaa siinä, että mitä mä ajattelin sen mun työn olevan ja tärkeimpien asioiden, mitä mun pitäisi lapsille ja nuorille välittää, niin se ei ollut siellä kentällä ollenkaan sitä. Ja mä näin tosiaankin kaikkia sellaisia lasten ja nuorten ongelmia ja huolia, joihin mä halusin vastata, mutta sitten se kaikki opsi ja se suorittaminen ja oravan pyörässä juokseminen jollakin tavalla esti mua koko ajan tekemästä niin kuin sitä työtä, mitä mä ajattelin, että mä olen opettajana sinne luokkaan mennyt tekemään. Ja kun tuli se K-aika, ja sitten ruvettiin sanomaan sellaisia asioita, mitä mun olisi pitänyt opettajana välittää lapsille, jotka oli täysin niin kuin asioita, jotka ei mun mielestä kuulunut millään tavalla opettajan tehtäviin. Tai mä olisin alkanut puuttumaan ja välittämään sellaista tietoa, mistä mä en oikeasti itsekään voi olla varma. Ja sitten kun mä aloin saamaan järkyttävän määrän viestejä siitä, että miten niin kuin vanhemmat kokee opettajien ja koulun toiminnan osittain tosi radikaalisti niin kuin virheellisenä ja miten lapsia kohdellaan, jotka esimerkiksi ei suostuneet käyttää maskia tai jotka koki, että nyt puututaan perheiden henkilökohtaisiin valintoihin. Niin mä olin sellaisessa tilanteessa, että mä en voi edustaa tätä. Et mä en pysty sanomaan näitä asioita ja tekemään näiden ohjeistuksien mukaan, koska musta tuntuu se tosi väärältä. Mä en ole mikään lääkäri, mä en ole mikään niin kuin asioita tutkinut, mulla ei ole mitään dataa mistään varmaa, että mä en rupea tätä epävarmaa tietoa syöttää lapsille millään tavalla. Ja niin kuin siinä vaiheessa mä joudun niin kuin käymään tosi tiukan keskustelun itteni kanssa, että onko tämä työ sitä, miksi mä oon opettaja. Edustaa tämä niin kuin mun opettajan identiteetti ja tämä työ, mitä mä täällä koulussa teen, sitä, mitä mä haluan aidosti lapsille ja nuorille antaa. Ja mä voin sanomaan Samille, että mä en tiedä, pystynkö mä jatkaa enää. Ja sitten kun tuli se totuus, että mä olin miettimään, että siirränkö mä täällä nyt tietoa? Onko tämä tieto ylipäätään, mitä mä oon 20 vuotta siirtänyt totta? Missä on se viisaus? Missä on ne tunnetaidot? Missä on se ihmisyys ja hyvinvointitaidot? Miksi mä en opeta niitä asioita, mitä nämä lapset ja nuoret huutaa? Ne voi aivan sairaan pahasti. Niille tunnetaidoista mitään tietoa. Ne ei osaa katsoa ihmistä silmiä ja kysyä, että mitä sulle kuuluu. Ja mä yritän opettaa niille Euroopan kaupunkeja ja suurimpia järviä ja sanaluokkia ja kielioppia. Ja ne ei osaa oikeasti edes peseytyä. Mm. Niin mä miettimään, että tämä järjestelmähän on oikeasti niin kuin vinoutunut jo pahasti. Ja mun täytyy nyt oikeasti puhua siitä, koska mä en voi seisoa tämän takana enää. Mm. Se, mitä mä haluaisin nyt kysyä sulta, että mikä sun ajatus on tiedosta ja viisaudesta? Ja miten ne pitäisi näkyä sun mielestä koulujärjestelmässä? No eipä ollutkaan yhtään iso kysymys. Isoja kysymysten ilta. Okei. Siis ihan niin kuin semmoinen asia, että viisaus ja älykkyyskin mun mielestä, ne on aivan eri asioita. Eli mä oon ollut ylipäätään tosi huolissani nuorista ja lapsista siis pidemmän aikaa. Siinä on semmoinen, mä oon tehnyt tosi paljon lasten ja nuorten kanssa niin kuin töitä. Siis hyvänen aika, mä oon niin kuin aikoinaan ollut isosena rippileireillä ja lasten kerhojen vetäjänä. Ja sitten mulla on myös kulkenut semmoinen tietty pedagogisuus tuossa mukana. Mähän jossain vaiheessa mietin, että mä olisin myös niin kuin ihan teatteriopettajan pedagogiset opinnot tehnyt tuossa, mutta sille ei vaan koskaan ollut niinku oikeaa saumaa, mutta siitä huolimatta niin mä oon opettanut ja valmentanut tosi paljon ja siis sekä työpaikoilla, mutta sitten ennen kaikkea nuoria, tuollaisia yläaste- ja lukioikäisiä. Ja niinku kyllä se maailma on tullut hyvin, hyvin lähelle ja niin siis mitä varten ylipäätään niinku koulujärjestelmä on olemassa, se on hyvä kysymys. Niin kuin tuossa nykymuotoisuudessa, eli mitä sä teet niillä Euroopan pääkaupungeilla, siis semmoisella valtavalla määrällä ulkoa opittua tietoa. Että meille annetaan valtava määrä tietoa, joka me opiskellaan ulkoa, ja sitten ne, jotka muistaa parhaiten sen, niin ne palkitaan.
Ja tämähän jatkuu siis ihan lukioon asti. Eihän 6L:n kirjoittaminen ole mitään muuta kuin se, että sä pystyt muistamaan vaikka visualisoimalla ne oppikirjat ja kirjoittamaan sen, mitä siellä lukee. Ja sä pääset ihan mihin tahansa yliopistoon, mihin tahansa koulutusohjelmaan sillä, että sä osaat toistaa ulkoa sen, mitä jossain lukee. Mutta oletko sä sisäistänyt millään tavalla sitä lukemaa? Se on aivan eri asia. Joten niin kun, mä ymmärrän Heini tosi hyvin ton asian, minkä kanssa oot niin kun paininut tuossa menemään, koska se on, ja sitten kun se jatkuu tarpeeksi pitkään, niin tavallaan, että nuoret odottaakin sitä palkintoa, että hei, mä osasin tämän asian ulkoa, että eikö tämä mennyt hyvin? Ja sitten jos tavallaan on vähän silleen, että no, kun mä kaipaisin jotain sisältöä tähän, tai sitten sä kysyt joku tarkentava kysymyksen, joka on vaikka vaikea, että no mitä mieltä sä oot tästä asiasta? Niin sitten tulee ihan semmoinen avoin hämmennys, että miten, niin kuin, että mitä mieltä minä olen. Että se menee vähän se systeemi rikki, että jos et sä niin kuin enää tenttaakaan ulkoa sitä niin kuin ainoastaan sitä niin kuin opiskeltua, niin ymmärrän hyvin noita sun tuntoja. Ja ei, mulla ei ole siihen niin kuin viisasten kiveä. Mä jututin Leena Fredrikssonia tuossa, joka on uuden ajan koulua ollut perustamassa, jossa on sitten niin kuin, siinä on hyvin keskeinen osa pedagogiikkaa, on vaikka se, että okei, että no on matematiikan tunti, mutta mennään luontoon ja lasketaan siellä asioita. Että niin kuin, et siinä on se käytännön elämä niin kuin läsnä myös kaiken aikaa, niin mä luulen, että se on semmoinen keskeinen asia, mikä voisi niin kuin tehdä hyvää, varsinkin noille alakoululaisille, että siinä opiskelussa olisi niin kuin joku järki. Mä tunsin, kun täällä niin kuin mielihyvä nousee ja sydän tykähtelee, koska sanoit taikasalleja. Ei, ja sitten niin kuin se, että kun mä esimerkiksi niin kuin matikan tunnilla, niin kun tämä ajattelemaan oppimisen taito, että miten sä opit ajattelemaan ja päättelemään ja analysoimaan ja pohtimaan ja pelkäämättä nimenomaan virheitä. Niin esimerkiksi matikan tunnilla mä rakastin tehdä niin aina, kun mä tiedän, kuinka lapset jännittää. Mä oon itsekin jännittänyt, että jos se kysyy multa ja se vastaus on väärin tai pitää mennä taululle, niin mä laitoin aina taululle tosi monta kertaa, niin kuin, että hei, tulkaapa sun vaikka Matti, Liisa ja Pekka. Kaikki kolme siihen taululle, jaettiin se kolme osa ja merkatkaa sinne, mitä te olette laskenut tän. Sitten mä niin kuin vielä niin kuin kannustin siinä, että hei, jos tulee tenkkapoo, niin tässä on luokka ja minä, jotka auttaa. Mutta mä halusin näyttää lapsille, että voi olla kolme täysin erilaista polkua päätyä oikeaan vastaukseen. Ja sitten, jos vaikka pääsee aika pitkälle siinä ajatusketjussa, niin, mutta ei pääse vaikka oikeaan vastaukseen, niin sitten kannustettiin valtavasti siitä, että hei, katso miten pitkälle sä pääsit ja päättelit ja olit pohtinut oikein. Ja nyt jos taas koet tehtävä, hei, sä olis saanut niinku puoli pistettä vajaa täydet, kun tämä vastaus nyt vaan heitti vaikka pari yksikköä. Mutta tietyllä tavalla niin antaa sitä palkintoa siitä, että sä ajattelet, yrität, pohdit, mutta ei se haittaa, jos sä tiedä. Ja jos vastaus menee vähän väärin, koska koulumaailmassa musta tuntuu, että se erehtymisen, väärin vastaamisen kulttuuri on niin vahva, että eihän ne opi ajattelemaan, kun ne lynkataan heti, jos sä vastaat väärin. Ja se on mun mielestä ollut yksi niin pahimpia niin kuin sellaisia dilemmiä, joita kouluun niin kuin liittyy, että miksi me ei anneta lasten erehtyä ja ajatella eri tavalla ja päätyä eri reittejä niin kuin jonkinlaisiin omiin pohdintoihin ja mielipiteisiin, kun sitten oppisi perustelemaan. Mutta toihan on tämän yhteiskunnan ongelma ylipäätään, että me niin kuin pelätään epäonnistumista. Se opetetaan meille hyvin varhaisessa vaiheessa. Ja minä olen ollut alalla, joka, no mä voisin puhua tosi paljon näyttelijän työstä, niin kuin, että miten häiriintynyt ala se ylipäätään on. Koska sielläkin niin kuin teatterin puolella vaikka opetetaan, että moka on lahja. No joo, mene vaikka johonkin tosi suosittuun suomalaiseen leffaan ja moka on rooli siellä. Sä oot työtön sen jälkeen. Et niin kuin, se on myös ihan todella raakan armoton niin kuin se, että niin, myös miten tavallaan toimii niin kuin työelämä. Että niin kuin, meillä ei ole semmoista armollisuutta, koska mihin tahansa kasvuun liittyy epäonnistuminen. Ja miten yhteiskunta, jossa sä et saa epäonnistua, niin miten sä kasvat siellä ikinä mihinkään? Sä pysyt aina ja ikuisesti mukavuusalueella, jossa sä onnistut ihan täydellisesti, ja sä tavallaan suoritat semmoista elämää, joka on semmoinen ihan jees. Asiat on ihan jees. Mutta niin se, että kauanko se riittää se ihan jees sitten, niin et se mun mielestä on myös pelottava koulujärjestelmässä toi, että
kun se on keskiössä se onnistuminen, niin ihan samalla tavalla se on yhteiskunnassa, kaikilla yhteiskunnan osa-alueilla, niin se, että eihän meitä rohkaista niin kuin epäonnistumaan, vaikka se epäonnistuminen on se isoin asia, joka niin kuin opettaa meitä. Tuli vielä toinen esimerkki mielen kirjoittamista, kun säkin olet luova ihminen esimerkiksi, ja sä oot varmasti, niin kuin, sulla on ollut niitä lahjoja, ja sä oot ollut luonnostaan niin kuin, hyvä kirjoittaa varmaan, että sä et ole sitä niin kuin, joutunut opettelemaan, mutta kun mä mietin, että lapsia ja ainekirjoitustunteja, jotka on ollut ihan helvettiä osalle oppilaista, ja mä muistan omasta kouluajasta, niin se oli niin kuin, tosi monelle aivan niin kuin, että taas se opettaja laittaa ne kolme otsikkoa sinne taululle, ja sitten mun pitää vetää siitä niin kuin, 5 sivua. Ja siinäkin mä niin kuin, ajattelin, että ei voida tehdä näin. Että mä niin kuin esimerkiksi niin kuin annan lapsille kuvia, apusanoja, apulauseita, koska eihän lapsi voi opettaa, niin kuin oppia kirjoittaa tarinaa, jos ei sitä harjoitella. Tehdään pari tarinoita tai ryhmätarinoita, sitten annetaan apukuvia, apusanoja, jotakin apulauseita, niin sitten pääsee sekin heikoin, haurain lapsi, jolla on pahin lukivaikeus, edes jonkinlaiseen lopputulokseen. Ja sitten se punakynä. Saanko sanoa, että yksi piru? Koska mä en koskaan, mä pyrin sieltä, okei, mulla oli kaikenvälisiä kyniä, mutta mä sanon oppilaille aina, että mä annan teille aina 2 numeroa siitä syystä, että kun osan käsiala on nyt vaan mitä se on, monistakin eri syistä. Siihen voi olla oikeasti niin kuin diagnoosi, että sun käsi tärisee ja sulla on hahmotusta ja kaikkia muuta ongelmaa, sä et pysty kirjoittamaan hyvällä käsialalla. Okei, osalla se voi olla laiskuutta ja asennevikakin kyllä, mutta ei kaikki. Mä sanoin aina, että mä annan teille yhden niin kuin kielioppinumeron siitä, että jos nyt niitä pisteitä ei opi laittaa, eikä tule koskaan eri nimien isoa kirjainta, niin kyllähän mun täytyy siitä vähän niin kuin rokottaa. Mm. Että siellä saattaa olla kielioppia käsialanumero vaikka 7 tai 6, mutta se sama lapsi saattoi olla ihan jäätävän luova, hauska, humoristinen ja kirjoittaa jäätävän ihania tarinoita, niin siellä saattaa olla 9 tai 9,5. Mä annoin siihen, niin kuin, että sisältö, idea tai mielikuvitus. Että se lapsi, joka oikeasti sai sen 6,5 sitä, tai 7 siitä kieliopista, niin se katsoi silmät loistaen sitä, että mut mä oon ihan sairaan hyvä keksin näitä ja mulla on siinä 9. En mä halua romuttaa sillä punakynällä sitä, että se raukka ei pysty kirjoittamaan hyvällä käsillä tai unohtaa pisteet. Miten sulle koulussa, kun sä oot ollut luova, onko sun luovuutta tuettu peruskoulussa? Ja jos on, niin kerro esimerkkejä, koska mä haluan, että muutkin opettajat saa vinkkejä, miten luovuutta voi tukea. Kyllä mä luulen, että sitä ei ihan hirveänä tuettu silloin, että mulle koko toi koulujärjestelmä oli suhteellisen vaikea rasti, että mä muistan siis ala-asteella siis ihan varmasti tänä päivänä saisin jonkun tarkkaavaisuushäiriödiagnoosin, kun kaikkeen pitää keksiä joku diagnoosi. Mutta niin sellainen, että esimerkiksi se oli vielä sitä aikaa, varsinkin pohjoisessa niin kuin 80-luvulla, että istutaan selkä suorana ja semmoinen niin kuin ei liikuta siitä paikalta. Ja se oli ihan tuskaa mulle, että mä kävin niin kuin jalottelemassa ja katoin välillä ikkunasta ulos ja kävin juomassa lavuaarista vettä. Ja ne oli ihan niin kuin hätää kärsimässä mun kanssa, että kun mä en pysynyt siinä paikalla, niin se oli jo yksistään niin kuin iso ongelma. Ja sitten mä olin kauhean selektiivinen, että mulla oli aineita, jotka oli 9 tai 10, tai sitten saattoi olla aineita, jotka oli 6. Ja mulle ei koskaan syntynyt vaikka sellaista minäkuvaa, että mä soveltuisin esimerkiksi yliopistoon sisälle. Että se oli, niin kuin, että ei mun kannata, niin kuin, toki mä lukiot kävin ja muuta, mutta semmoinen, että se niin kuin koko ajan oli se niin kuin luovuus oli läsnä siinä ja semmoinen tarve ilmaista itseään. Että totta kai mulla esimerkiksi äidinkieli oli 10 ja sitten niin kuin siinä sitten kaikki ainekirjoitukset ja muut, niin kun ne rupesi enemmän ja enemmän menee siihen proosalliseen osastoon, niin totta kai mua rupesi kiinnostaa siis kirjojen kirjoittaminen tai taulujen maalaaminen tai sitten siellä bändihommissa huutaa biisejä menemään ja sitten teatterikerhossa niin kuin ilmaista itseään, että et se oli semmoinen, niin kuin, tuli semmoinen niin kuin itseilmaisullinen puoli tosi voimakkaasti, mutta mä en tiedä, ehdittikö me Samin kanssa puhua siinä, kun Sami oli vieraana tuossa mun podcastissa, niin mullahan oli iso käännekohta, 28-vuotiaana mulla tuli semmoinen pysähtyminen, että aika hienosti sellaista taiteilijaelämää elin ja poltin kynttilää 2 päästä niin kuin loppua kohti, ja sitten
tuli semmoinen ihan täysin kaikki seis. Sitten menin myös psykologin juttu sille ja olin tosi uupunut ja väsynyt. Ja sitten sain siinä niin kuin lievää masennusdiagnoosia ja muuta siinä samalla. Sitten rupesin tavallaan selvittelemään sitä niin kuin omaa historiaani ja innostuin sitten ihan huvikseen. Löysin netistä jotain Mensan testejä, että mäpä katsoin, että mikä mulla on mun älykkyysosamäärä. Ja sitten niin kuin ensimmäisessä testeissä se rupesi olla jotain 103-5, 140. Ja semmoinen, että okei, mun pitäisi olla niin kuin käynyt niin kuin suurin piirtein joku tohtoraatti. Että niin kuin, nyt, et, eihän tämä niin kuin voi pitää paikkaansa. Mut sitten tavallaan mä ymmärsin sen, että aina kun mä kiinnostuin, että mulla saattoi olla matikka 6 tai 5. Sitten jos mä keskityin siihen vähän, niin sitten ne oli 9 ja 10. Mutta kun en mä ollut kiinnostunut, kun mulla oli sellainen olo, että en mä tarvi tätä mihinkään. Niin en mä panostanut niihin oppiaineisiin silloin millään tavalla. Eikä siis semmoinen, että en mulla, niin kuin, mä oon ihan tyytyväinen siihen polkuun. Totta kai niin kuin, tänä päivänä niin kuin, lukee paljon ja sivistää itseään. Että mähän oon niin kuin, varmaan monta tutkintoa niin kuin itsenäisesti opiskellut kaiken näköistä. Niin kuin ravintovalmennuksesta ihan saliohjaajaksi ja kaikkea muuta. Et en mä niin kuin, papereita mistään ole ottanut, mutta satoja tai tuhansia tunteja käyttänyt semmoiseen itseopiskeluun. Mutta johtuiko toi siitä, että sä et motivoitunut koulussa? En. Eli sinua ei saattu motivoitumaan? Ei, siis mä en innostunut. Ne oli tylsiä todella monet. Niin kuin nyt mä oon käsittänyt, siis mulla oli oikeasti tylsää silloin lapsena. Et se tuli ihan siitä, niin kuin se, että mä lähden vaikka vaeltelemaan luokassa, niin se oli niin pitkästyttävä. Ja mä pitää sanoa, ennen kuin sä saat mennä seuraavaan kysymykseen, niin mä luin tänään sellaisen lauseen yhdestä mun ystävän tutkimuksesta. Ja siellä on sellainen lause, että niin kun tämmöistä hyvinvointia edistävän opetuksen tulee olla laadukasta, toiminnallista ja motivoivaa. Ja mä nyt kuuntelin sua, että oliko sun opetus mitään noista laadukasta, toiminnallista, motivoivaa? Mä tiedän, että sun kouluaikana ei varmaan hirveästi vielä tuota toiminnallisuutta niin kun painotettu juuri ollenkaan, mutta esimerkiksi nykypäivänä, kun toiminnallisuus kumminkin on enemmän, ainakin niin kuin nuorempien ja uusien opettajien juttu, ja kyllä tietysti vähän meikäläiset ikäpolvista on niin kuin vähän yrittänyt, mutta niin kuin se, että laadukasta ja motivoivaa ja toiminnallista, niin se on oikeasti lause, mitä meidän pitäisi noudattaa koulussa. Niin jos mitäs kysymään tuolta niin kuin meidän sukupolvelta, ja olet, niin kuinka moni saa sellaista? Että toteutuuko se käytännön arjessa oikeasti, koska sellaista sen hyvinvointia edistävän opetuksen kuuluisi olla? Niin, ja esimerkiksi tuo matematiikka on vaan niin kuin tosi loistava juttu, että niin, siis sehän on no ylipäätään se, että meillä korostetaan matemaattista älykkyyttä, niin se on mun mielestä ihan hullunkurista. Koska se avaruudellinen ja loogismatemaattinen hahmottaminen, niin se on vain yksi älykkyyden laji. Meillä on sitten kaikki tunneälykkyys, intuitiivisuus, siinä on niin kuin valtava määrä erilaisia älykkyyksiä. Mutta niin se, että mä tajusin, että eihän mä suinkaan ollut niin kuin suomeksi sanottuna paska siinä matematiikassakaan. Mutta mulla ei ollut niinku tavallaan, mä en niinku ymmärtänyt, että mihin mä jonkun derivaatan tarvin. Mä en niinku nähnyt sitä niinku pragmaattisuutta, että mihin mä ikikuuna päivänä elämässäni tulen tarvitsemaan tätä. Että jos en mä tähtää niinku vaikka kemiaa tai fysiikkaa tai jotain tietojen käsittelytieteitä lukemaan, missä niinku arvostetaan sit jotain niinku pitkän matematiikan numeroa. Ja siinäkin se on vaan niinku välillinen hyödyke. Että mihin minä tarvin sitä matematiikkaa elämässäni? No mehän tarvitaan tosi moniin asioihin ja varsinkin jos on yrittäjä, niin olisi ihan kätevä silleen osata niin kuin kirjanpito tehdä ja kaikkea muuta niin kuin et perusasioihin, mutta niin se oli niin kaukana realiteeteista tosi monet oppiaineet, että ne oli todella teoreettisia. Että, ja mä uskon vaikka joku ruotsin kielikin, niin semmoinen, että okei mä niin kuin Pohjois-Pohjalaan, niin täällä se kauheana ruotsia tarvii. Mutta menepä Vaasaan tai pääkaupunkiseudulle. Nythän mä ymmärrän, että kun vaikka ruotsin kielen olisi opiskellut aikoinaan kunnolla, niin sehän avaisi ihan valtavat työmarkkinat vaikka Suomessa. Mut niin se, että kun niillä oppiaineilla, kun ei tavallaan ole mitenkään niin kuin kosketuksissa reaalielämän kanssa, tai silloin ei ollut, niin mitä sä motivoidut asioista, jotka ei kosketa sun todellisuutta millään tavalla? Ja tähän sanon vielä yhden esimerkin, sit mä oon hiljaa. Eikö sä kun sä sanoit tuosta niin kosketuksesta todellisuuden ja käytännön elämän kanssa,
Niin mulla oli kerran semmoinen oppilas, jolla oli siis koko todistus täynnä pelkkiä kymppejä. Siis ihan valtavan kova lukija ja panosti kouluun, että en ole semmoista niin ahkeraa ja tunnollista oppilasta ehkä nähnyt montaa urani aikana. Mutta matikan tunnilla mä päätin testata sitten kerran, että ymmärtääkö se sitä matikkaa. Niin mä kertolaskuja, me alettiin piirtämään kertolaskuja ja sitten mä laitoin noppia dokumenttikameralle. Ja mä sanoin, että tehdään tästä. Laitoin noppia siihen semmoisiin rykelmiin. Ja ajattelin, kertokaa mikä kertolasku tää on. Siinä oli vaikka esimerkiksi niin kuin kahden nopan rykelmissä, niitä oli vaikka 4 kappaletta ja kaikissa oli 2. Mä sanoin, mikä kertolasku tää on? Ei mitään kärryä. Mä piirsin vaikka pellille pullia. Mummo leipoo pullia. Tässä on nyt 4 peltiä ja mummo laittaa jokaiselle pellille 10 pullaa. Mikä kertolasku se on? Ei mitään hajua. Siinä vaiheessa mä tajusin, että mun täytyy alkaa matikan tunnilla laittaa lapsia piirtämään matikkaa, selittämään matikkaa, selittämään, mitä se tarkoittaa se 12 jaettuna 4 tai 5 × 5. Koska nämä meidän kympin laskijoille ei ollut mitään käsitystä siitä, kun ne oli opetellut vaan ulkoa ne vastaukset. Mutta ne ei ymmärtänyt sitä. Mä tajusin, että apua. Tämä menee, nämä lapset kohta yläkouluun ja ne ei osaa, niin kuin ne ei osaa selittää mulle tällaisia yksinkertaisia jakoja kertolaskuja, että mitä se tarkoittaa. Ja se, mistä me tuossa lähdettiin Heini liikkeelle, se myös, että sitten kun me mennään siihen akateemiseen maailmaan ja mennään esimerkiksi noihin niin kuin maailmantapahtumiin, mitkä oli tuossa hetki sitten, niin se mun mielestä se on hyvin, niin kuin, se on semmoinen jälkijättöinen seuraus, kun nämä sitten kasvaa aikuisiksi. Tavallaan ihmiset, jotka tottuu tämmöiseen todellisuuteen, niin ne noudattaa vaan niin kuin jotain opittua, joka on vaikka kirjasta opittu, tai jostain tullut ohjeistus. Niin se on niin kuin Jumalan sana, se asia siinä kohtaa. Ja sitten siinä unohtuu niin kuin se looginen ajattelu, tai niin kuin hahmottaminen, tai siis sitten se, niin kuin, että nimenomaan, että sulla toimisi kuitenkin semmoinen maalaisjärkisyys. Mutta jos siitä ei ole ikinä palkittu sua, vaan sua on palkittu siitä, että sä opit vaan asiat ulkoa ja sä noudatat niitä ohjeita, mitä sulle annetaan. Niin kun sä oot siitä tehnyt vaikka 42 vuotta elämässäsi, niin on siitä aika iso niin kun lähtee opettelemaan ulos. Siitä on muodostunut niin iso se ihan se tietoisuuskenttä ja se rakenne, että se on se, mitä sä hahmotat koko todellisuuden. Niin Se on nimenomaan, että se on tuolla varhaisessa vaiheessa, kun ne pitäisi noin asiat istuttaa ihmisille. Että sitä on ihan turha sitten tavallaan sitä niin kuin pragmaattista luovuutta enää niin kuin yliopistoon mennä opettaan. Jos ne ihmiset on käynyt semmoisen 20 vuoden prässi siihen pohjille, niin niin. Mutta onneksi tunnetaidot tulee kohta oppiaineeksi, niin sitten opettajien on niin kuin velvollisuus opettaa myös niitä. Ehkä tämä tilanne vähän paranee. Kyllä, kyllä. Niin sitten kun saataisiin luovuus. Oppiaineeksi, koska se mikä mulla tulee vastaan monta kertaa työssä, niin on se, että joutuu avaamaan ihmisille rohkeutta olla luova. Että kun se tietty luovuus kitketään pois sillä, että niin kuin me ollaan käyty sunkaan saman, tai kaikki ollaan käyty saman aikaista koulua suurin piirtein muutaman vuoden heitto, niin siitä vaan tulee se, että jos sä erotut joukosta, niin sä olet ongelmissa. Että se, niin kun, se kitketään sieltä pois, ja en nyt lähde sen tarkemmin kouluhistoriaa, mutta kun miettii sen niin kun funktion sieltä 1800-luvun lopusta, niin mun mielestä on aika heikko suoritus, että 100 vuoteen järjestelmä ei ole oikeastaan kehittynyt. Nyt tulee tunnetaidot. Että ehkä se luovuus puuttuu myös sieltä päättäviltä elimiltä. Koska ei haluta järkyttää järjestelmää. Että se on mun mielestä ollut huolestuttavaa, se oman ajattelukyvyn puute. Ja aasinsiltana koulu, että kun mun oma poika aloitti just koulun, on vielä 6-vuotias, ja niin kun valittiin Steiner-koulu ihan sen takia, että se on se lähtökohta käännetty toisinpäin, että siinä on lapsilähtöinen eikä yhteiskuntalähtöinen. Ja niin kuin moni ajattelee, että onpa itsekästä, että tekee mitä haluaa. Mä kysyn, että mitä varten sä oot syntynyt tänne? Että totta kai me ollaan tultu palvelemaan tänne myös toinen toisiamme, mutta on se helvetin paljon helpompaa, jos sulla on hyvä mieli. Niin se, että mä olin järkyttynyt, kun mä tajusin, kun mä hain Lennin koulusta tuossa ihan ensimmäisellä viikolla. Se pelaa shakkia siellä.
se ei ikinä nähnytkään shakkilautaa. Mm. Sitten mä vaan, että pelasitko shakkia? Joo, joo, joo. No nyt on hinkattu shakkia joka päivä. Mm. Ja siis se niin kuin fiilis, että kun siellä opetetaan sellaisia asioita, mitkä nyt ei välttämättä just valmistu ammattiin, mm. että sä osaat shakkia. Mutta kun mä tajusin, mikä on ollut tuon 6-vuotiaan niin kuin, siis muutamassa viikossa hahmottamiskyvylle, kun se oikeasti miettii ja opettaa iskelle, miten shakkia pelataan mm. ja voittaa mut siinä. Just ennen nukkoamelua pelattiin yksi matsi ja sanoi, että no sä etit tuon kuninkaiden suojaamatta. Tää on shakki. Mm. 6-vuotiaan. Sitten mä vaan, että no kyllä näköjään sitten pojasta polvi paranee, mm. että... Mm. Et onneksi on niinku valopilkkuja, että jokaisessa tietysti järjestelmässä, missä on paljon ihmisiä, tämä tulee joku struktuuri, että se ei voi ikinä miellyttää kaikkia. Mut mun mielestä niinku kaikissa järjestelmissä, organisaatiossa pitäisi olla sitä joustavuutta, liikkumavaraa, että me ei kitkettäisi noista meidän rakkaista lapsista, kenen pitäisi sitten olla niitä meidän vaippoja vaihtamassa joskus, kun meistä on ollut aika järjestämässä. Mm. Niin, että me niinku annettaisiin elämään oikeita lahjoja. Ja nyt se on vanhempien vastuulla, mutta kun vanhemmat ovat keskimäärin saman järjestelmän kasvattamia, niin tässä tulee helposti sellainen tilanne, mikä näkyy maailmalla aika pitkälti, että yhteiskunta, tämmöinen niin kuin henkinen kehitys ja ylipäätänsäkin luovuus, se pienenee. Eli me niin kuin taannutaan ihmiskuntana, jos me pidetään itsemme tuommoisena tiukkana struktuurina, että olisiko se tähän ratkaisu? No joo. Joo, siis ihan pikku kysymyksiä. Oota paikki. Pikku hetki, mä plaraan täältä. Mutta siis toi luovuus ylipäätään semmoinen, kun mä mietin, kun mähän kanssa niin kun on noita valmennuksia pitänyt. Ja miten sitä, sä meet niin kun, siis luovuuteen? Tää oli se mun pointti. Mitä luovuus on sulle? Siis luovuushan on itse asiassa, se on semmoinen reverse engineering, eli pois oppimista. Vähän on käynyt niin kuin Suomen kalleimman laulu- ja leikkikoulun, niin kuin taideyliopiston teatterikorkeakoulun, jonka idea on vaan purkaa se koulujärjestelmän, kaikki se mikä on luotu. Että sä opit hengittämään uudelleen, että sä opit uudelleen hengittämään alaselkään, vatsaan, tuottamaan ääntä terveellä tavalla, liikuttaa kehoa. Siis 5 vuotta käytetään siihen, että saadaan purettua koulujärjestelmä. Ja sen takia, että on niin kuin, mun mielestä se on niin hullun kurista, että niin kuin vaikka me voitaisiin Samin kanssa tuollaista keikkaa, että mennään ainakin työpaikalle, että opetetaan luovuutta ihmisille, joita ikinä rohkaistu siihen luovuuteen, niin sehän lähtee siitä, että okei, meidän pitäisi nyt niin kuin pois oppia siitä struktuurista, minkä sä oot iskenyt itsellesi tuossa niin kuin viimeisen 50 vuoden aikana. Eihän se tapahdu millään niin kuin iltapäivän seminaarissa, mutta kyllä ihmiset voi jo saada sitä heittäytymisestä kokemuksia, kyllä se on sitten, kun se toimiston Teemu pääsee sitä solmioon löysentämään ensimmäistä kertaa niin kuin 20 vuoteen ja vähän tuottaa ääntä, niin se on jo, ja onkin se on hellyyttävää tavallaan, että sieltä rupeaa se ihminen herään. Mutta mä pakko sanoa tähän, koska mä oon opettajana kuullut aika monta kertaa, kun mä sanon, että esimerkiksi leikki on lapsen työtä ja koulussa pitää säilyttää ilo ja leikki, niin sitten mä kuulen sitä, että et käyttänyt sillä aikaa tuullaan leikkimiseen, että pitää oikeasti opiskella niitä kunnon asioita. Ja nyt sä sanot, että ensimmäinen asia aikuisella on se, että kun niillä on koulussa jo kielletty leikki ja ilo, niin sitten ne on aivan tuskissansa työpaikalla ja sitten että ei osaa edes niinku heittäytyä tai rentoutua. Tai se leikkimisen taito on täysin nolla aikuisella. Niitä yritäpä silleen suorittamalla oppia luovuutta. Et meidän on nyt pakko järjestää työpaja, kun nämä ei ole luovia. Ja sitten silleen, että hei, tule tänne, opetan nämä luoviksi 3 tuntia aikaa. No eihän se nyt onnistu niin kuin mitenkään. Niin kuin, mutta se kertoo tästä niin kuin yhteiskunnasta vaan niin paljon. Niin kuin se, että kaikkea ollaan suorittamassa. Kaikessa vaaditaan niin kuin täydellisyyttä. Ja kun luovuus on anarkistista, sä et voi sitoa luovuutta. Kyllä. Luovuus on myös tietyllä tavalla se on feminiinistä, eli se on räiskyvää, se on ideoita, se on täysin vapaata, se on virtaavaa kaikella tavalla. Mä katson hirveän paljon niin kuin energiatasolla tätä maailmaa, siksi sit on mielenkiintoista olla totta kai niin kuin mies, joka tekee taidetta, sitten kun siinä on se oma struktuuri ja se
niin, kuin niin ihana saksalainen kaavio, että miten tämä kaikki pitää toteuttaa. Ja sitten kuitenkin niin kuin se, että se olisi sellainen täydellinen irtipäästäminen, olisi oikeasti se luovin tila. Ja kyllähän sen, niin kuin, mä uskon, että kuka tahansa ihminen, kaikki me ollaan luovia, mutta ne olosuhteet pitäisi vaan niin kuin olla optimaaliset. Että niinhän, siis tosi monet ihmiset, jos ne joutuu jollekin 3 viikon saikulle, niin aluksihan niillä meinaa levitä pää, mutta sitten kun ne rupeaa saamaan siitä jujusta kiinni, että hei, mun ei tarvitse aamulla herätä mihinkään, ja mä en ole ikinä istunut tuolla tuolilla keittiössä, että perhana, mäpä istun tähän, kun noi ei ole kotona. Se on aika kivaa 3 viikon jälkeen, jos se oikeasti pystyy elämään tuolla tavalla. Niin sitten niin meppä takaisin siihen struktuuriin. Sehän mulle esimerkiksi tapahtui tässä, että mä menin pilalle. Mä sain maistaa vapautta niin kuin 1,5 vuotta tässä, niin sanoin, että en mä enää pysty siihen vankilaan. Että siinä on myös semmoinen ongelma, ja Heinille kävi ihan samoin. Pilalle meni, joo. Mä opin ajattelemaan omilla aivoilla, ja mä uskalsin alkaa sanoa ääneen sen, mitä mä oikeasti ajattelen, niin se oli todella vapauttava. Jep. Niinhän se on, mutta... Niin. Mutta vapaushan myös näyttäytyy hulluutena sellaisille ihmisille, jotka ei sitä vaikka itselleen salli. Sehän sitten rupeaa olemaan se niin kuin törmäyskurssi, niin se on niin valtava, se maailmankuvien ero alkaa jo olemaan. Ja sitten niin sehän oli tosi niin kuin hullunkurinen juttu, että minähän olen niin kuin ammattitaiteilija tosiaan ollut yli 20 vuotta, niin eihän näyttelijän työ, niin eihän se ole kauhean luovaa ollenkaan. Siis tämän mä tajusin, kun mun kollegani Manuela Posko sanoi sen ääneen, mä olin Manuelan luennolla viime kesänä, niin hän sanoi, että hän niin kuin hakeutui pois näyttelijän työstä, koska se ei ole luovaa. Ja mä totesin, että niinpä, ei muuten ole. Että niin aina välillä on kiva sitä tehdä, mutta että siis se, että uskomatonta, miten siitäkin, siis niin lähtökohtaisesti luovasta asiasta on saatu kaikki se leikki, ilo, luovuus pois ja tehtyä semmoinen totaalinen suorite. Mikä se on? Suorite. Sä opettelet ulkoa, sä suoritat sen roolin, pahimmillaan 2 kertaa päivässä, teet asiat täysin samalla tavalla kuin aiemmin, ja sellainen, että ihan hillitön struktuuri siihen päälle nakkaattu, niin se oli kyllä kans niinku todella yllättävä. Joo. Niin sitten, tajuta tämä asia. Kyllä, ja sitten kun miettii noita aikuisia, että just 3 tunnissa opeta luovuus, niin sitten kun mä vaikka sanon tuommoisessa tilanteessa, että lähdetään ihan tästä ruohonjuuritasolta, että voisitko olla niin joustava, että peset hampaat toisella kädellä, ajat parran väärällä kädellä, niin kun se on vaikeeta jo, että eihän sitä nyt sillä tavalla, mä sit ei, että kun sä oot luonut tämän sun oman kultaisen häkin sun uskomusjärjestelmän päälle, ja se on osa alitajunnassa, se on osa sun kehossa, se automaatio, että enimmäkseen sä oot robotti. Ja just toi, että se tilalle meneminen tarkoittaa sitä, että tulee tommonen armollinen korona, mikä rikkoo rytmin. Mm-hmm. Ja sitten jos sen pystyy ottamaan vastaan sen pienen kivun ja irtipäästämisen kautta, että okei, nyt meni rikki tää rytmi, että nyt mä oon hukassa. Mm-hmm. Niin se voi olla hetken aikaa kivuliasta, mutta yksi asia, mikä yhdistää, mitenkä et sanois, niin kuin fiksuja ihmisiä, siis kellä on maalaisjärkeä, ketkä katsoo maailmaa niin kuin riittävän etäältä, eikä niin kuin tästä, riittävän laaja perspektiivi, niin he ovat sopivan epävakaita. Eli sen takia sä oot hyvä siinä, mitä sä teet, sen takia sulla on niin kuin huikea älykkyys, koska sulla on riittävän sekava toi sun pää. Eli mä joskus juttelin Sarasvon kanssa, oltiin jossain palaverissa ja oltiin samassa hississä ja sitten opeteltiin siinä. Ja sitten se sanoi, että tiedätkö se oli mitä, että kyllä se on niin, että kaikki niin kuin menestyvät ihmiset on jollain tavalla sekaisin. Ne joko masentuu tai ne ahdistuu tai ne vetää itse burnouttiin tai niillä on ADHD. Että ne on aivan sekaisin. Sitten mä totesin, että se on aivan totta. Että täytyy olla ihan järkyttävän sekaisin, että sä uskallat katsoa tätä systeemiä ulkopuolelta. Eli pitää olla hassulla tavalla riittävän välinpitämätön niin kuin ulkopuolisten mielipiteitä ja paineiden suhteen, että jos teillä ihmisillä on jokin, minkä yhteiskunta on leimannut, että sulla on diagnoosi toi, niin ole kiitollinen, koska sä et ole osa harmaata massaa, vaan sä oot ainutlaatuinen yksilö, vieläpä vahvistetusti sellainen.
joo, tohon pitää sanoa, että ehdottomasti noin. Ja niin kuin kaikki luovat ihmiset niin on epäkonventionaalisia jollakin tavalla. Jollakin tavalla heitä voisi kutsua vähän hulluiksi, mutta kun eihän he ole hulluja, vaan he on niin kuin vääränlaisia tämän maailman erilaisiin konsepteihin. Ja mä tuossa katsoin siis tuohon ADHD-asiaankin liittyen niin todella mielenkiintoisen niin kuin dokumentin, jossa oli silleen, että itse asiassa se on kyvykkyyttä ottaa valtava määrä impulseja vastaan, eli tehdä havaintoja. Eli sussa ei ole mikään vikana, vaan sä pystyt paljon enemmän havaitsemaan asioita sieltä, joka kuormittaa sua. Mähän voisin niin kuin sanoa, että mä oon niin kuin semmoinen varmasti myös niin kuin erityisherkkä ollut lapsesta asti. Mulla on kans niin silleen, että mulla on ollut hyvin vaikea tämä elämä ja saada niin kuin omat energiatasot riittämään. Ja nyt mä oon ihan valtavan onnellinen tällä hetkellä. Ja tämä on ihan hämmästyttävää, että mä oon tullut tähän pisteeseen, mutta se on ottanut tämän 42 vuotta. Ja meille sitten aikoinaan teatterikoulussa sanottiin, että taiteilijan mitta on se, että tulee kritiikistä riippumattomaksi. Ja näinhän se on. Se, että sä lakkaat niin kuin lukemasta vaikka, että mitä se, niin kuin, no vaikka edesmennyt Jukka Kajava vainaa kirjoittaa siellä Hesarissa mun työstä. Mutta mä tiedän, niin kuin kaikki kollegat suurin piirtein lukee kritiikit ja on sille, että kehutaanko mua nyt siellä kritiikeissä. Ja vasta tämä korona-aika, siis oikeasti niin kuin sen määrä sontaa, mitä mäkin olen saanut niskaani, niin tämä teki musta taiteilijan. Koska mua ei enää ihan oikeasti kiinnosta vähän pätkää, mitä kukaan ajattelee musta. Et mä teen niinku omaa juttua. Niin musta olisi mielenkiintoista vielä, jos siellä on joku, joka niinku haluaa joskus antaa mulle näyttelijän töitä, niin soitelkaa, koska olisi aika mielenkiintoista tehdä tänä päivänä, kun ei enää välitä. Ei jaksa niinku välittää vähän pätkää tuosta, niinku, niinku mitä kukaan ajattelee niinku yhtään mistään. Mutta ne löytyy niinku jännää kautta. Ja tuohon mun piti vielä, Sami, sanoa, kun sä sanoit, että tee asioita väärin, niin mä oon rohkaissut kanssa niin kuin omissa työpajoissa, jossa niin kuin katsottu, että mitkä on vaikka niitä rakkauden esteitä tai niitä uskomusjärjestelmiä, mitä on päässyt syntymään. Sitten kun niitä vapautetaan, niin mä oon just sanonut, että niin kuin lähde antaa myös omalle keholle viestiä, että nyt on tapahtunut muutos. Että tee asioita väärin, laita avaimet väärään paikkaan. Aja just parta väärällä kädellä, laita auton avaimet väärään taskuun, koska tämä kaikki herättää meidät myös niin kuin ajattelemaan uudelleen ja havainnoimaan uudelleen. Ja se tavallaan muistuttaa meitä siitä, että hei, nyt joku on muuttunut. Ja sehän on ihan semmoista aivojen neuroplastisuutta, että kun jatkaa pari viikkoa, niin maailma rupeaa olemaan erinäköinen. Mutta niin se, että nimenomaan me päästäisiin niistä niin kuin urista ulos, niin sehän se on. Siis mä niin kuin yhden tuohon siis kaikkeen, ja sitten mä sanoisin, että mun elämän suurin lahja on siis se, että on joutunut kestämään niin paljon itse aiheutettua. Se on niin kuin mun oma, tiedäksä, sisäinen kasvujärjestelmä on pitänyt huolen siitä, että tuosta minkkisen pojasta tulee riittävän, ei kiinnosta vittuukaan, mitä joku sanoo. Ja se ei ole välinpitämättömyyttä. Eli moni ihminen luulee, että se, että sä et välitä siitä, että jos joku sanoo sulle pahasti, että sä olisit elämässä välinpitämätön, vaan se on avannut musta että sä aivan täysin vastakkaisen suunnan järjettömän suuren myötätunnon ja rakkauden lahjan, kun ei enää pelkää. Niin sen takia, rakkaat ihmiset, olkaa oikeasti sopivasti hulluja, että kun jotenkin, että et siinä vaiheessa, kun joku satuttaa tietoisesti, niin sen kun ymmärtää, että minä itse luon sen kivun itsessäni, mun ei tarvi antaa niiden sanojen satuttaa. Et sen takia just itsensä kehittäminen ja mitä mäkin silloin lähdin omine ongelmine hakemaan ratkaisua vuosia sitten, niin se, että kun mä ymmärsin, että ajatukset on erillinen osa minua, tunteet ei liity minuun mitenkään. Mä voin tehdä asioita hyvällä mielellä, vaikka mua vituttaa. Sitten se on monille, niin kuin, että mitä sä just sanoit? Että mä voin olla täysin väsynyt, täysin loppu ja olla aivan käsittämättömän onnellinen. Että mun mielestä se niin kuin terve irtipäästö siitä niin kuin liiallisesta omaan kokemukseen takertumisesta, mikä on siis tietyllä tavalla itsekkyyttä. Että jos minun tunteet ja sinä
loukkasit. Mä sanoin, että ei, minä sanoin sanan ja sinä loukkaannuit. Kyllä. Valitsit loukkaantua. Kyllä. Niin sitten kun tajuaa, että jokainen on vastuussa omista tunteistaan, omasta elämästään, niin sitten se niin kuin piipitys hävisi. Sitten tuli semmoista taustakohinaa ja sitten sen vaan unohtaa. Ja sitten se myös parhaimmillaan avaa tilaisuuden aina katsoa peiliin. Että kyllähän palaute aina kannattaa ottaa vastaan, tutkia, analysoida se, mutta se ei vie minulta minun ihmisyyttä. Että kun moni assosioi sen niin kuin palautteen, että minä olen huono ihminen. Ei, sun ihmisarvo on aina pysyvä, aina muuttumaton, sä oot aina arvokas. Teot me voidaan tuomita, mutta ihmisarvo ei häviä. Ja se on monelle, niin kuin sen sanoin, no mitenkä sitten murhaajat? Siellä on oikeasti sielu, mikä on vaan todella rajun kuoren alla. Että kukaan ei ole opettanut tälle ihmiselle elämästä asioita. Ja nämä pitäisi olla siellä koulussa. Kyllä. Mutta jos sulla heräsi tässä jotain, niin sano toki, mutta mä haluaisin kysyä sulta susta pari juttua. Mä voisin sanoa tuohon sen verran, Sami, justiinsa, että toi on nimenomaan toi on se niin tärkeä havainto se, että minä en ole mun ajatukset, minä en ole myöskään mun tunteet, ja mitkään tunteet ei ole vaarallisia. Kyllä. Me luodaan semmoinen sosiaalinen normisto, vaikka vihan tunnemme kielletään itsessämme, ja okei, se on ihan fiksua, että me ei niinku kaiken aikaa olla niinku täysin impulsiivisia, mutta me ei saatais myöskään pakata niitä tunteita itseään. Ja siinä on sitten erilaiset tunnetyökalut, että mä oon tosi paljon tehnyt nyt viime aikoina sitä työskentelyä, että sä pystyt mihin tahansa muistoon vaikka elämässä palaamaan ja purkamaan sen uudelleen, tuntemaan ne tunteet, mitkä sun olisi täytynyt tuntea siinä tilanteessa. Ja se on, jos et ole koskaan, rakkaat katsojat, kokeillut, niin mä suosittelen, koska se on niin mielenkiintoinen se sipuli, että vaikka se olisi raivon tunne, niin mikä siellä alla on? Siellä on vaikka pelko. Siellä on suru, siellä on arvottomuus, siellä on tyhjyys, siellä on hylätyksi tuleminen, sitten siellä rupeaa tulemaan tyhjyä. Et kun sä purat, niin miten monikerroksisia myös meidän tunteet on. Ja tunteethan ei ole millään tavalla ongelmallisia, vaan se, että me pakataan niitä sisäämme. Niin se on se niin kuin isoin ongelma, mutta niin, näitäkin asioita, sitten kun näitä pystyy, niin kuin, että mitä vapaammin sä pystyt virtaamaan, niin sitä helpompaa tämä elämä on. Ja myös toi, kun sä sanoit tavallaan, että lakata ajattelemasta, että ei kiinnosta toisten mielipide, niin monestihan se toisten mielipide kiinnostaa siksi, että meillä on joku miellyttämisen halu. Me halutaan jollakin tavalla miellyttää sitä meidän ympäristöä, ja sitten se tulee siitä se mielenkiinto, mutta silloin kun sä oot ihan oikeasti vapaa, niin et sä halua mitään siltä ympäristöltä, mutta et sä niinku vaadikaan, että sä vaan olet, niin kuin jokaisessa tilanteessa. Mulle oli siis tosi kivulias kohta, kun mä olin siellä koulussa 22 vuotta ja sitten mä rupesin saamaan, kun mä aloin uskaltaa sanoa, että minkälaisia muutoksia mä olisin siihen kouluun niin kuin vailla, niin kuin lapsen ja nuorten puolesta. Sitten mä rupesin saamaan sitä semmoista myös vihamielistä ja semmoista kiukkusta viestiä, että sähän kuset nyt omiin muroihisi. Miksi sä arvostelet opettajia ja kouluja? Niin mä sanoin, että mähän puhun itsestäni, että tää on mun ammatti ja mun työ. Ja mä niin kuin puhun siitä, että mä koen, että mun ammatissa ja minäkin toimin tietyllä tavalla nyt väärin, että nämä lapset ja nuoret tarvitsisi jotain muuta. Mutta mä olin tosi pitkään hiljaa ja kipuilin sitä, että saanko mä sanoa, mitä mieltä mä oikeasti oon, koska se lynkkaus oli aika voimakasta, että et sä saa sanoa noin. Ja sit kun mä niin kuin läheiseltä koulusta pois, niin mä sanoin Samillekin, että musta tuntuu nyt niin hyvältä, kun mä saan oikeasti sanoa, mitä mieltä mä oon. Nyt mun palkkaa ei maksa kenenkään kaupungin sivistystoimi. Niin nyt mä ainakin saan sit sanoa, että mitä mieltä mä oon, että mitä koulu tarvisi muutoksia, jos jonkun mielestä mä kusin omiin muroihin ja musta olla hiljaa. Mutta se oli toi, että mä pelkäsin, että mitä ihmiset ajattelee musta, jos mä oon opettaja, joka ajatteleekin nyt sit eri tavalla. Että onko mä jotenkin huono opettaja tai huonompi, tai eikö mä saa sanoa, mitä mä tunnen. Että pitääkö mun oikeasti ajatella niin kuin joku muu käskee. Ja mulla menee aika kauan, ennen kuin mä uskallisin ottaa sen askeleen, että tää tuntuikin siistiltä ja vapaalta ja ihanalta sanoa, että mä sydämestäni ajattelen koulusta ja lapsista ja nuorista näin, ja nämä muutostarpeet on mulle todellisia. Ja siis tässähän se on, niin kuin, mä varmaan teen tästä nyt videon tästä aiheesta, kun tää on mulla nyt pyörinyt niin paljon, mutta se, että miten niin kuin erilaisilla asioilla me itseämme nimenomaan orjuutetaan.
ja pienennetään itseämme. Niin kuin toi esimerkiksi, niin sehän tulee hyvästä asiasta, että mä en halua vaikka niin kuin sen opetustoimen tai sen kaupungin kulttuurielimen niin kuin mainetta vaikka satuttaa omilla mielipiteillä. Mutta voi kun me aletaan pienentämään itseämme. Ja nykyään niin monissa työpaikoissa vaaditaan jonkinlainen mainehaittalauseke tai jotain muuta. Et jos se on paska työpaikka, niin et sä sano missään, että se on paska työpaikka. Et sitähän siinä niinku siis niinku yritetään tää leikata sieltä pois. Mutta niin, ja sä et voi puhua mitään sen työsuhteen jälkeen ja muuta. Et on tämmöisiä vaitiolovelvollisuuksia. Niin ai, että me niinku todella et pienennetään itseämme. Et mäkin yritän tässä nyt totutella, että vaikka mä oon tässä puhunut tosi paljon viime vuosina, niin mä oon kuitenkin ajatellut, että mä oon jotenkin tuon niin kuin kaupungin kunnallisorganisaation työntekijä. Tai voin palata sinne joku päivä, mutta nyt kun ei tavallaan oo sitä enää tässä, niin mä nyt yritän itsekin totutella tähän vapauteen, että ei. Ja sitten kun on tavallaan itse oma työnantajansa tänä päivänä, niin mähän voin jutella ihan mitä haluan. Ja positiivinen intentio on taustalla. Siis ei meistä kukaan kolmestakaan, en mä halua ainakaan kellekään mitään pahaa. Mä en halua satuttaa, mutta positiivinen intentio on vastata lasten ja nuorten pahoinvointiin ja sitten toi koulujärjestelmä aidosti löytäisi niiden vahvuudet ja tukisi niitä niiden kasvussa, eikä tekisi niistä mitään suorittajapellejä. Kyllä. Anteeksi, mulla on niin paljon omaa hauskaa, että mä niin kuin ihan katosin varmaan tämä ADHD. Mä jäin pyörimään tuota mainehaittaa, että tämä ehkä pitäisi tämä juttu olla mainehaittaa podcastiksi. No, ehkä. Mutta siis, mä palaan nyt, tuossa oli mulla, mä pyydän, että se tulee uudestaan, jos on enää relevanttia. Tämä joku niin kuin punainen lanka, mihin mä jäin kiinni, kun sä selitit jotain tosi hyvää, mutta mainehaitta vei huomioon. Lähinnä se, että mikä mua sykähdytti tuossa heti alussa, kun sä sanot sun iän. Ja sitten kun sä sanoit siinä, että mitä tapahtui minkä ikäisenä, mitä minkä ikäisenä, sitten mä vaan niin tässä rupesi pyörimään semmoinen upea skenaario. Ja sä olet siis täyttämässä 43, niin missä kuussa? Lokakuussa. Monesta päivänä? 29. 29? Joo. Nyt kaikki voi laittaa mulla synttärionnittelut Instagramissa. No. Okei. Okay. No siis 29, 2 plus 9 on 11. Mm. Eli suosittelen, ellei ole vielä tutustunut, niin tähän numeron 11. Kyllä, yksi olen. Tällainen master number. Ei ihme, että teet sitä, mitä teet. Mm. Mutta se, mikä mua niin kuin kiehto, että kun ihmiset ymmärtäisi elämän syklien voiman, niin voitaisiin olla aivan käsittämättä paljon niin kuin helpottuneempia siitä, että miksi välillä tuntuu siltä, että tämä maailma kaatuu päälle. Eli se, että se niin kuin pakottaa meitä tietyllä tavalla muutokseen. Kyllä. Ja ennen kuin mennään vielä siihen, niin haluan vielä kehottaa ihmisiä kuuntelemaan tämän, mitä Antti sanoi äsken, tuosta työskentelystä näiden omien niin kuin syvien tunteiden vapautumisen suhteen, koska niin kun se palkinto, suurin palkinto, minkä mä oon työssäni saanut, on se, että kun mä oon alkanut viemään ihmisiä niin kun tonne kohtuun saakka niin kun synnytykseen, ja se, että kun siellä tulee meihin tosi isoja traumoja, niin nyt toi, mitä sä teet, niin se on käytännössä sitä samaa. Ja se on käsittämätöntä, että otetaan vaikka ihminen, kuka on 60-vuotias. Hän on ikänsä koko elämänsä ollut ahdistunut. Ja sitten kun me mennään syntymätraumaan, hyvin lempeällä, siis ei sen tarvitse mikään syvä hypnoosi, siinäkin on väärä käsitys, mikä on syvä, vaan täysin tietoisesti yleisön edessä keskustellen hän menee kohtuun, alkaa syntymään, tiedetään missä kohti se ahdistus tarttuu, ja hän itse itsensä ohjaa sieltä ulos ilman ahdistusta ja silmien edessä vapautuu. Ja ei ole enää kykeneväinen ahdistumaan. Kyllä. Ja jokainen ihminen voi tehdä tämän ihan myös itsenäisesti. Kyllä. Ja nyt sitten tuli hyvä kysymys elämänsykleistä. Hyppään suoraan siihen. Eli yksi sykli, mikä sulla on nyt vaihtumassa, eli sä nautit nyt näitä loppumetrejä. 7 vuoden henkisen kasvun sykli 14-vuotiaana, 21-vuotiaana, 28-vuotiaana, 35-vuotiaana ja 42-vuotiaana.
Sulla on ollut jokaisessa 7 vuoden kohdalla itsesi herättelemisen, tutkimisen aika, että mitä mä teen? Nyt on aika päivittää Antti. Ja nyt sä oot niinku taas astumassa uuteen versioon. Ja se on niinku ihana jotenkin tietää, että kun se mittari pyörähtää siihen 43, niin se on mystistä, kuinka yhdessä yössä kaikki on toisin. Joo. Eli se vapaus, mikä siitä niinku syntyy, kun tämä 7 vuoden sykli pyörähtää, niin kun se valmistelu alkaa siihen muutokseen 2-3 vuotta etukäteen. Ja se tiivistyy. Ja kun sä olet ottanut ne ohjat omiin käsiin, niin silloin voi tehdä jäätävän isoja hyppyjä. Se oli, mikä mulle tuli tuosta mieleen, että sit sulla on niinku 7 vuotta sellaista hyvää aikaa, ja vaikuttaisi siltä, että sulla on semmoinen iso sykli 21 vuotta, eli 3x7 vuoden isoa sykliä, että tietyllä tavalla sanoisin niin, tai sanotaan tuolta, että sä niin kuin teet semmoisen 21 vuoden tietynlaisen suunnitelman. Ja se ei ole siis semmoinen, että mä teen tätä, mutta se pohja, mitä sä nyt oot luonut, niin kuulemma 21 vuotta kantaa ihan heittämällä. Miltä tää kuuluu? Joo, Tanhua Seppo jutteli mulle samanlaisia, kun se katsoi mun astrokarttaa, niin se sanoi, että alkaa kans niin kuin yli 20 vuoden sykli. Niin kuin nyt tässä ja oma tuntenut sen, ja ihan suoraan sanottuna niin hirveällä vauhdilla toi oma niin kuin tietoisuus on muuttunut ihan niin kuin viime viikkoina ja viime kuukausina, että mä en meinaa pysyä edes perässä. Mähän olen itse kanssa niin kuin alkanut työpajoja pitää, niin just niin kuin semmoista niin kuin suggestiivista niin kuin meditaation matkaa, ja siinä itse kanssa niin mä olen vienyt ihmisiä niin kuin taaksepäin ja muistoihin, että mitä sieltä lähtee nouseen. Se on mulle ollut itsellenikin hämmästyttävää, että mitä siinä tapahtuu ja millä tavalla se virtaa myös mun kautta. Mutta sehän on se, että kun me pystytään siirtämään itsemme pois siitä tieltä, niin silloin meillähän on tosi paljon luonnollisia aistimisen kykyjä, mitä voidaan kutsua yliaistillisiksi, mutta ei niissä ole mitään yli, kun ne on meillä luonnollisia aistimisen tapoja. Mutta niin se, että tässä on niin tosi paljon tapahtunut, ja mä koen, että aika selkeänä on piirretty semmoista, että hei, tonne kannattaisi nyt lähteä tutkimaan tuota. Ja mä oon vähän niin kuin mennyt semmoiseen elämään, että mä näköjään nykyään teen vähän mitä tykkää. Että niin vaikka tuo podcasti, niin mä ajattelin, että olisipa siistiä, kun olisi oma podcasti. Sitten mä tein semmoisen. Kun mulla on annettu tämä sielunvoima ja ilmentämisen voima, niin mä sitten loin tommoisen. Ja sitten välillä katsoin, että onpa siistiä. Että tuli tämmöinenkin tehtyä tässä. Et jotenkin niin kuin semmoinen aivan erilaisesta perspektiivistä katsoa maailmaa, että siis se uhriminuus on niin kuin lähtenyt häviämään jo aikoja sitten, mutta niin kuin nyt mä vasta rupean oikeasti heräämään siihen, niin kuin siihen luomiseen. Että mitäs mä sitten rupeisin täällä niin kuin ilmentämään? Että mihin se lähde, taikka se, että niin kuin pitäisikö mun vaikka lakata sitä, että mä määrittelen, että miten asia on. Että jos mä ottaisin kaiken sen ihanan ja mahtavan vastaan, mitä tuolla on, että niin antaa tulla. Ja tässä on muutamia semmoisia luopumisen kokemuksia ollut, että siis aivan taikaa rupeaa tapahtumaan, kun lopetat kontrolloimasta elämää, että niin kuin otat vaikka auton nokka kohti Seinäjoki, että tiedä sitä, mihin olet menossa, missä olet yöpymässä, älä mieti, niin kuin anna elämän tapahtua, niin ai että tapahtuu ihmeitä, se on ihan käsittämätöntä. Niin on, ja sitä on vaikea käsittää. Koska tuo mitä Antti kertoi, mä oon tuntenut tuon täysin saman. Kun multa on kysytty monta kertaa, että no mitä sä nyt sitten teet, kun sä et ole enää opettaja? Tämmössä. Niin sitten aluksi mä tuli semmoinen, että onks mä niin jotenkin nyt menettänyt mun opettajuuden. Sitten Sanni sanoi mulle joskus, että ei hei, niin se sun niin kuin pätevyys ja se sun työ ja sun opettaja, ei se katoa mihinkään, sä et vaan mene enää koululle. Munkin tehty kipuilu niin itteni kanssa. Sitten mä tajusin, että niin kun ihmiset jotenkin koki, että siis mun täytyy sillä mun koulutuksella niin olla siellä peruskoulussa. Sitten kun mä niin päästin irti siitä, että mä oon opettaja, mä oon edelleen kasvatustieteen maisteri ja mä oon liikunnanopettaja, luokanopettaja, erityisopettaja edelleen. Mutta nyt mä saan tehdä ihan mitä mä itseä huvittaa. Ja nyt mä teen juttutuulella
Ukkonen kanssa tämmöistä, me pidetään retriittejä, mä kirjoitan kirjoja, mä teen tunnetta-tunnetuksia, mä alan tekemään yhtä R-metodia. Siis mä teen valtavasti kaikkea, mä teen niinku 10 eri asiaa ja mä rakastan niitä kaikkia. Mä oon ilo, niinku mä teen niitä ilolla ja sydämen palolla, mutta mulla meni kauan hyväksyä, että saanko mä tehdä jotain muuta kuin mennä sinne kouluun. Halleluja. Mm-hmm. Ja sitten se, että mulla oli varsin hyvä fiilis tuossa, kun luin ennen tätä lähetystä Ilta-Sanun Lennille, niin sitten mä sanoin, hei rakas, että annapas se sun satukirja. Ja sitten mä luin Lennille Tunnetaitosadun, ja sitten just katsoin energiaa ja näin, niin sitten kun Lenni on näin, sitten katsoin mua näin, sitten mä että eikö sulla aika hyvä satu? Niin sitten mä vaan, että mitään tuota ei olisi tapahtunut. Ja sanotaan näin, että sä saat 3 000 siitä, että sä oot vankilassa, niin on kyllä ihan saatana pieni korvaus. Se on ihan todella pieni korvaus. Siis mä mietin oikeasti tuota, niin kuin, mutta siis tässähän se on vaikka, että kun ihmiset on niin, kuin, niin sanotusti tuollaisessa palkkatyössä, tai mullahan se oli ihan äärimmäinen, että et 2 vuorotyö, 6 päivää viikossa, sulle ei vapaa-aikaa, sulle ei ongelmia. Sä, kun sä pääset lauantai-iltana 11 illalla, niin sä oot niin saatanan väsynyt, että sä et jaksa tehdä mitään, sä et ole, pysty todellakaan vaikka kumppanillesi olemaan emotionaalisti läsnä, sä haluat nukkumaan. Ei kiinnosta seksi vähän pätkää. Sunnuntai täyslepo maanantaina iskuu uudelleen. Että semmoinen niin kuin urheiluvankila periaatteessa niin kuin, liikunnallisin ja luovin elementein. Niin, kun sitä niin kuin vetää semmoisen 20 vuotta, niin sitten, kun mulla on niin hullu juttu, että mä en kauheana tykkää töiden tekemisestä tai mulla ei ole semmoista pakkoa, että mun pitäisi aamulla herätä ja mennä johonkin. Ei. Mä tykkään niin kuin villasukat jalassa niin kuin istua ja katella tuota mun jokimaisemaa. Ja nytkin siis tänä aamuna mä koin ihan uskomatonta onnellisuutta. Mä heitin villapaidan päälle ja mä menin lukemaan, onko se nyt Kevin Billetin Varjoista valoon -kirjaa parvekkeelle aamukahvin kanssa. Sade ropisee. Semmoinen, että mulla ei ole mihinkään kiire. Kukaan ei pakota mua mihinkään. Mä saan olla siinä teetatilassa niin kauan kuin mä haluan. Mä virtaan siinä vapaana. Mulla tulee ideoita. Mä kirjoittelen niitä vihkoon. Niin kuin siis sille, tää on elämää. Tää on oikeasti elämää. Se on. Mm. Ja sitten kun pidetään niin kuin jonain mystisenä yksisarvisena, no ei mulla ole mahdollisuutta, ei ole mahdollisuutta. Rakkaat ihmiset, kaikilla on samat mahdollisuudet olla tekemättä juuri niitä asioita, mitä ei tykkää tehdä, tehdä oikeasti asioita tolleen vapaasti. Ja niin kuin sä kuvailit aika lailla Heinin semmoisen lempiaamun. Mm. Eli meillä on niin ihan, kun mä oon semmoinen, niin kuin, en mäkään tykkää siis tietyllä tavalla herätä kiiressä tai aamulla. Että mä vaan herään aamulla tänään 6.30. Ja sit mä nousen, mä niin nautin siitä, että mä saan olla yksin, kävellä alakertaa, keittää kahvit, meditoida, just lukea, opiskella. Ja sitten ruokkia sitä luovuutta ja katsoa, että mitähän tästä syntyy. Miksi, onpa jännä, että mulle tuli tämmöinen teksti tähän eteen. Sit mä luen sitä ja sit, että kun elämän voi elää todellakin ihan täysin turvallisesti yhteiskunnan ulkopuolella. Ja samalla sä voit olla yhteiskunnalle myös arvokas jäsen. Että kun me saataisiin ihmiset eroon siitä, just siitä leimaantumisen pelosta, että kun se dogma, mikä meihin on opetettu, että sä et ole tietyllä tavalla kelvollinen yhteiskunnan jäsen nyt, Antti, kun sinä otat noin rennosti tuon aamun. Se tuottavuus, niin kuin tuottavuusvaje syntyy niin tässä niin kuin kerta kaikkiaan ja kuuluu syntyä, kyllä, koska ei ole luova, ja jos ei ole tuottavuusvajetta. Se on tosi tärkeä asia. Meidän pitäisi täysin kategorisesti luopua tuottavuuden mittaamisesta niin kuin tuntimääräisesti, ihan täysin, koska se ei ole aika liittyväinen asia. Ei. Niin pitkään kuin me luullaan, että sun tuottavuus liittyy siihen, kuinka paljon sä teet määrällisesti töitä, niin sä teet asioita yleensä joko, teet asioita todennäköisesti aika väärin. Puolitehoisesti tai jotenkin. Siis sillä tavalla, että sinä olet oppinut mallin, missä maksetaan tunti tunnista. Se ei ole elämää. Se ei ole koskaan elämää ja siitä ei tule koskaan elämää. Enkä halua viedä täällä ketään niin kuin toivoa pois, vaan kannustaa ihmisiä miettimään, avartamaan ajattelua. Että sanotaan näin, että se mitä nyt tässä on tullut jo, mitä sä oot antanut meille tästä, niin juurikin se ajattelun avartaminen,
Ja sitten mikä tässä myös tulee, että kun puhutaan siitä, että miten me opitaan, niin tällä tavalla, että ihmisten pitäisi aina jaksaa kuunnella, vaikka sä olisit eri mieltä jostain asiasta, niin mielipidekään ei uhkaa. Ja mun mielestä yksi käsittämättömän suuri ongelma tässä yhteiskunnassa on se, että ihmiset antaa järjettömän painoarvon mielipiteille. Siis omille mielipiteille. Ja niin kun se, että miksi tämä on niin kun noussut oikein sydämen asiaksi, kun mä oon tehnyt nyt aika paljon myös pariskuntien kanssa töitä, ja oman itseni kanssa huomannut sen ja meidän kanssa huomannut sen, että jos et sä ala avartamaan ajattelua, niin susta tulee aidosti niin kun kuuro ja sokea. Kyllä. Koska tämä, mikä meillä menee täältä sisään, nämä aistit ja muut, niin se on ihan jees. Eli me niin kun ajatellaan, että me nähdään, me ajatellaan, että me kuullaan. Mutta just tämä työ, mitä sä oot tehnyt esimerkiksi niin kun omien uskomusten suhteen, niin kun yksi uskomus kirjaimellisesti estää niin kun oikeasti kuulemisen, että yhdessä tilanteessa oli se, että mä pyysin ihmisiä sanomaan kauniita asioita toinen toisellensa. Toinen sanoo vaikka, että siis sä oot niin ihana ja rakas ja tärkeä. Ja sit mä pyysin tätä toista henkilöä, joka kuuntelee, että ainoa tehtävä on kuulla. Voisitko sä toistaa, mitä sulle sanottiin? Mä kuuntelin, mutta mä en muista. Nimenomaan. Ja sit mä olin vaan, toi tapahtui mun silmien edessä reaaliajassa. Totaali blackout. Eli tämän takia just niin kun mennään sinne, että miten näitä puolia voi lähteä kehittämään. Niin se ei ole vitsi se, että kävele eri reittejä, osta eri ruokia, kokeile erilaisia istumapaikkoja, asentoja, lattiaa, lue eri kirjoja, keskustele eri ihmisten kanssa. Eikä se ole edes epämukavaa. Että sitä kautta me voidaan lähteä pikkuhiljaa armollisesti kuljettamaan itseämme niin kuin kohti sitä haluamamme elämää. Koska moni ihminen haluaa vaikkapa taloudellista vapautta ja kuvittelee, että se olisi vapautta. Ja kun se ei ole sitä, sä olet aina joudut olemaan tekemisissä toisten ihmisten kanssa. Jos et sä pysty siihen, niin se on ihan sama, kuinka paljon sulla on rahaa. Tämän halusin vain sanoa. Ja sitten mä haluan tähän kun 20 vuotta, ei kun toi mitä menin vielä tuohon Antin ihanaan aamuselitykseen, että kun mäkin 22 vuotta heräsin 6-4-5, opetin 8-3, niin mä en ole yhtään aamuihminen. Mä en vihaan aamuihminen. Sitten kun mä niinku tiesin, mun töissäkin meidän rehtori ja mun kollegat tiesi, että heinille ei sitten kannata puhua yhtään mitään, kun se on ensimmäisen kupin kahvia, se on tosi äkäinen ja omissa maailmoissa. Ja sitten kun mä lähdin koululta pois, ja sitten Sami sanoi mulle, että hei, nainen tarvitsee unta enemmän kuin mies, kun mulle tuli huono omatunto, kun toi heräsi 6:00. Ja mua nukuttaa ihan valtavasti 6:00. Sanoin, että hei, sä voit nukkua 9:00. Sitten kun mä sain alkaa nukkua 9:00, ja sitten mä herään siihen ihanan rakkauden tekoon, kun Sami tuo mulle aina sen kahviin, ja sanoi, että no niin, huomenta rakas, saa suudelman ja teekö kahvia. Ja sitten mä niin kuin meditoin, juon sen kahvin, kattelen ulos, meillä ei enää ikävä kyllä vettä, olisi aivan ihanaa, jos näkisi. Ja sitten mä saan alkaa kirjoittamaan, ja mä niin kuin tajuan, että nyt musta tuntuu hyvältä. Nyt mun keho toimii normaalisti. Nyt mä niin kuin saan oikeasti semmoisessa rytmissä toimia ja elää, että musta pulppuaa se luovuus ja mun on tosi onnellinen. Ja nainen tarvitsee enemmän unta. Naisen ei kannattaisi niin kuin edes harkita nukkumansa yhtä vähän kuin mies, koska nainen niin kuin kirjallisesti niin kuin henkisesti ja fyysisesti alkaa nahistumaan tosi paljon, jos nainen ei saa nukkua 2 tuntia pidempään vähintään kuin mies. Ja kyllä mä tiedän aamuvirkku naisiakin, mutta mä en ole aamuvirkku ja mä myönnän sen. Viitataan. siis tollonen, mä voin kertoa niinku ihan katsojille ja kuulijoille, ehkä niinku Sami ja Heini tietääkin jotain, tai ei, no mekin ollaan Samin kanssa jotain juteltu, mutta siis silleen, kun mullahan oli semmonen, että kun mä jäin tonne virkavapaalle, niin mullahan oli ihan jäätävä paniikki, koska mä oon ikäni ollut palkkatyössä, niin se oli semmonen, niinku, mä olin ihan semmoisessa selviytymismoodissa kuukausitolkulla, ja kaikki ne työt, mitä mä tein, niin ne jollakin tavalla epäonnistu. Että niin kuin siellä tuntuu niin kuin sille, että universumi vetää maton alta. Niin kuin joka hommalta. Ja sitten viime syksynä mulla tuli semmoinen niin kuin periksi antamisen piste, että okei, mulla oli sen verran säästössä, että mä selviän nyt ehkä 1,5-2 kuukautta. Semmoinen, että okei, mä lakkaan tekemästä mitään. Että näytä mulle tie, vähän niin kuin tuonne yläkertaan, että näytä mulle tie. Näytä, mitä mun kuuluu tehdä.
Ja se avasi mulle niin kuin aivan uuden elämän. Ja kun mäkin omilla luennoilla sanon ihmisille sitä, että niin kuin, kun me toistetaan sitä, että kun yksi ovi sulkeutuu, niin toinen avautuu. Mutta kun se tarkoittaa sitä, että sun pitää oikeasti astua sitä ovesta ja laittaa sen lukkoon. Koska niin kuin mehän jäädään roikkumaan siihen ovenkahvaan, että näkyisikö sitä seuraavaa avautuvaa ovea ennen kuin mä tästä uskallan päästä irti. Ja tämähän on semmoinen mekanismi. Ihmistä lähtee parisuhteestakin silleen, että mä sitten lemppaan tämän, kun täältä löytyy se seuraava. Mutta niin se, ihan oikeasti me päästetään irti siitä menneestä ilman mitään suunnitelmaa. Niin sitten se lähtee, silleen toimii tämän maailmankaikkeuden laite, sitten sieltä lähtee tulemaan niitä asioita. Ja tuohon mä halusin sanoa, niin mulla ei ollut mitään hajua, että kuka mä oon, mikä on mun oikea rytmi. Viime talvi oli ensimmäinen, kun mä elin oikeasti oman rytmini mukaan, kun mulla ei ollut herätyskello. Mä menin nukkumaan 9 aikaan illalla ja heräsin 5 aikaa aamulla silloin pimeimpänä talvena. Aivan käsittämätön, ja kynttilän valossa hiimailin menemään, niin kuin vältin kaikkia keinovaloja, ja nytkin mulla on silleen, että okei, mä oon teidän kanssa tässä kännykällä, mutta monesti mä laitan niin kuin kännykän jo lentotilaan, aamulla mä haluan olla tosi pitkään lentotilassa, ja sitten se, kun niin kuin Samin kanssa kummatkin puhuttu näistä myös aistimiseen liittyvistä asioista, niin se on tosi asia, että kun sitä tyhjää tilaa ja luonnollista rytmiä on tarpeeksi, niin se rupeaa virtaamaan aika niin kuin mielenkiintoisia asioita. Ja mä oon niin kuin esimerkiksi luennot, mitä mä teen, niin mä kirjoitan ne aamulla siinä tavallaan teta-tilassa, jossa mä oon niin kuin ton toisen maailman ja tämän maailman rajalla. Niin ihan niin kuin kaikki säveltäjätkin sanoo, niin se vaan tulee niin kuin mun kautta. Mutta sitten mä oon sitä, että niin kuin ei tää kyllä niin kuin tämän Launosen pojan tekstiä ole. Et se tulee jostain, niin kuin, mutta se on se, ja nämä on meille niin kuin luonnollisia asioita. Mutta se tulee ainoastaan sitä kautta, että me siirrytään semmoiseen luonnolliseen tilaan. Niin sitten meillä lähtee myös luonnollisesti se luovuus virtaamaan, ne ajatukset virtaamaan. Et mehän ollaan siis ihan uskomattomia olentoja, kun me oltaisiin siinä meidän perustilassa. Mutta kun ei me uskalleta, kun me pidetään kiinni siitä jostain meidän omassa mielessä luomasta struktuurista tai uskomuksesta. Ja mä suosittelen niin kuin kaikki ihmiset. Että siellä tämä kuulostaa niin mielipuoliselle, mutta hyppää tyhjän päälle. Niin kuin oikeasti mä suosittelen joka ihmiselle. Niin jos olet jollakin Kelan tuilla, niin katko ne ja hommaa Y-tunnus, vaikka et tietäisi mitä teet. Joo. Kyllä sitä rupeaa keksimään siinä. Siinä yllättävän paljon, kun hyppää sieltä Silja Serenadin kannalta sinne veteen, niin se motivaatio uida on myös vähän semmoinen kovempi. ja sitten jotenkin niin kuin se, että mun mielestä sehän on se ongelma ihmisille tuommoisten hyppyjen ottamisen esteenä just, on nimenomaan se struktuuri ja lainat ja tämmöiset asiat, mitkä me olemme itse valinneet ottaa. Mm. Eli kuinka se, että kuinka suuren vankilan olet ajattelematta luonut ympärille, niin monelle se luopuminen on tosi kivuliasta. Ja sillä mä sanon ihan jotain tosi paradoksaalista. Ei ole väliä, jos sä hyppäät ja ei kanna. Mitä väliä sillä on? Siis se on vaan emotionaalinen kriisi. Mm-hmm. Sä ehkä pelkäät sun maineen puolesta, sä ehkä pelkäät jotain muuta, mitä muut ajattelee. Kato, kun se on sun elämä, mm-hmm. ei toisten. Eli missä vaiheessa ihmiset herää siihen, että elänkö mä tätä itteäni varten, vai olisiko aika olla oma elämä? Et mä oon kiitollinen, että mä heräsin siihen pikkuhiljaa tuossa 42-vuotiaana. Ja se kannatti. Mm. Ja sitten vielä kävin tuon 44 iän läpi, eli 11 vuoden sykli muuttui. Eli sulla on vielä tulossa toinen muutos. Eli kun puhuit bensasta, niin varaudupa sitten sellaiseen muutokseen, että ei oikeasti pysy enää niin sanotusti sukat jalassa ja pyörii, koska 42 vuotta tietoisuuden sykli, henkisyyden sykli ja 11 vuotta älyn sykli. Jumalauta, on kuule mies parhaassa iässä, kun mieli on terve kuin partaveitsi. Ja sitten sitä ei tarvitse enää tiedäksi, niin että se on vaan itselle hyvää. Ja niin kun, no sitten vielä sanotaan yhden syklin, kun jotain kiinnostaa, niin sitten on 18 vuoden sykli, on se semmoinen elämänvoiman sykli. Ja 42 vuotta on kundalini-joogan perinteen mukaan semmoinen leikkauskohta, milloin keho alkaa laskeutua takaisin kohti äiti maata ja henki alkaa nostaa ylös. Niin 11 vuoden sykli on siis tietynlainen älyllinen sykli. Jos englanti taipuu, niin www.3
kundalini.org. Eli Kundalini-joogan säätiö. Löytyy Googlesta myös Kundalini Yoga Life Cycles. Löytyy myös suomeksi Kundalini-joogaelämänsyklit. Ne niin kuin antaa semmoista tiettyä niin kuin turvaa ehkä siihen, että miksi voi olla turbulenssia. Koska jos elämä huutaa, jos se on pieni se huuto, eli on pieni kipu, niin se on turbulenssi. Se turbulenssin tarkoitus olisi herätellä meidät päästämään irti. Koska jos me ei päästä irti, niin elämä pakottaa sinut päästämään irti, jolloin sä tiput sinne kaaokseen, jolloin se tuntuu, että se elämä ei kanna. Mutta niin kuin sä oot huomannut sen omakohtaisesti, että sen irti, sen niin kuin kaaoksen jälkeisen irtipäästön, mikä on pakko tehdä, niin sen jälkeen tulee juuri toi aamu, kun sä laitat ne villasukat villapaidan ja menet parvekkeelle lukemaan ja mietit, että mitä ihmettä mä ressasin. Että kun kaikkihan oli koko ajan hyvin. Että ympäristökin saattaa olla sama, mutta ihminen on eri. Että kun se perspektiivi muuttuu, niin me saatetaan luulla, että meillä pitäisi niinku repiä ja muuttaa kaikki ympäristöstä alas. Eli se, että se muutos on aina niinku ensin sisällä ja sitten kun pystyy olemaan terveellä tavalla ympäristöstä riippumaton, eli siis piittaamatta paskaakaan, hyvällä tavalla, korostan, se ei tarkoita sitä, että sä olet kylmä tai että sä et välitä, vaan se on juuri päinvastoin, koska silloin sulla vapautuu aikaa juuri tolle, minkä sä myös sanoit. Sulla herää ne omat kyvyt, sulla herää ne omat aistit, sulla herää se oma intuitio. Ja sitten sulla kaikilla ihmisillä on mahdollisuus kanavoida. Että mä oon tänässä ihmisiä kanavaan ihan vaan sille, että mä sanon, että luuliko sä, että sulla ei ole sitä kykyä? Pum! Joka ikisellä on ollut se kyky. Ja sitten mun täytyy niinku sanoa se, että saa omistaa sen tekstin, mikä kautta se tulee. Eli koska jokaisessa ihmisessä on pisara Jumalaa. On sanottu, niin että ihminen on tehty Jumalan kuvaksi. Se olet sinä. Kyllä. Silti ihminen. Mutta se on sinun pisaran kautta tullut se teksti. Sen saa omistaa. Sen saa tekijän oikeus suojata. Koska sinä olet omalla niin kuin värähteellä, omalla ajattelulla, laskeutumalla omaksi autenttiseksi itseksi, antanut sen lahjan, että voisinko saada ottaa vastaan. Ja kun sen pyynnön tekee, niin sitten alkaa tulemaan. Ja sitten vaan on kyse siitä, että pystytkö sallimaan. Eli ootko riittävästi raivannut niitä pelkoja sieltä niin kuin uskomusjärjestelmästä. Että ei vapaus ole sitä, että sä teet ihan mitä sua huvittaa. Koska jos sä kuvittelet, että täysin vapaa elämä on sitä, että sä teet mitä huvittaa, milloin huvittaa, niin sun elämä ajautuu katastrofiin. Ihmissuhteet kärsii, sä kärsit, kaikki kärsii. Vapaus on tosiasiassa äärimmäistä vastuullisuutta omasta itsestä. Se on vapautta. Sitten kun on oman itsensä herra, niin sitten sulle ei ole tarvetta enää kilpailla, tarvetta vertailla, tarvetta satuttaa, vaan sä voit sallia kaikkien ihmisten olla juuri sitä, mitä sä olet. Että mä välitän ihmisistä, mutta mua kiinnostaa niitä asiat. Siis niin kuin mä oon utelias, mä haluan oppia, mua kiinnostaa, mutta mä jotenkin haluan antaa, että kaikilla on oikeus toteuttaa itseään. Sen takia vaikka, vähän nyt monologia pukkaa näköjään, mutta sen takia vaikka, että kun puhutaan vaikka sukupuoli-identiteetistä ja sukupuolirooleista, mä rakastan kaikkia ihmisiä ihan tasavertaisesti, vaimoa eniten tietysti, ei tarvitse edes kysyä, mutta siis se, että voitaanko sallia kaikille vapaus? Voidaanko olla tuputtamatta omia uskomuksia, kun on mielipiteitä toinen toisille? Se on tasa-arvoa, että jokainen saa olla juuri se, keneksi on syntynyt. Ja joskus se vaatii sen 5 vuotta teatterikorkeakoulussa, että sä saat purettua sen perusdokuman. Mutta tästä aasinsilta tähän teettatilaan ja värähteeseen. On puhuttu kiitollisuudesta, on puhuttu rakkaudesta. Ne on äärimmäisen korkeita värähteitä. Ja kuitenkin se kaikista korkein, mikä on, niin on se, että kun sä uskallat olla oma itsesi. Kyllä. Eli se on niin kuin monisataakertaisesti se sun energiakenttä laajempi, kun sinä löydät itsesi. Ja sitä ei tarvitse mennä etsimään Intiaan. Riittää, kun katsot peiliä, hyväksyt sun pyhän alkuperän. Sen, että sä olet osa jotain suurempaa. Ja silloin se elämä muuttuu mun mielestä tollaiseksi, mitä sä sanotat. Ei se tee, että ei ole ongelmia, ei se tee, että ei ole haasteita, mutta kaikki tuntuu erilaiselta. End of
monologa. Mä voin tähän kertoa. Mä yritän kertoa tämän tosi lyhyesti. Mutta ei vaikka kerrot pitkästi. Siis tämä on vaan loistava esimerkki tuosta, mitä Sami äsken sanoit, niin kuin tähän liittyen, että niin, miten ne lähtee niin kuin aukeamaan nuo asiat, niin kun se on eri asia, niin kuin tässä vaikka kuunnella meidän keskustelua, niin se kuulostaa tosi fiksulle. Ja sen voi oppia ulkoa. No nyt harmi, kun se Heini tuosta lähti, mutta siis sitä ulkoa oppimista, että niin, näin toimii henkisyys. Näin toimii henkiset prinsiipit. Mutta eläpä niitä todeksi. Okay. Ja mä kerron tässä esimerkin, mikä liittyy mulla. Tämä tapahtui mulla 1,5 viikkoa sitten. Mä lähdin kotoani siis Helsinkiin kuvaamaan podcast-jaksoa. Ja mulla ei ollut mitään hajua, että missä mä oon yötä, mihin mä oon ajamassa. Jyväskylän kohdalla mun pitää päättää, että menkö Tampereelle vai Helsinkiin. Mutta siihen asti mun ei tarvitse tietää tätä asiaa. Sitten siinä kun autoa ajelin Oulusta Kärsämäen kohdalla semmoinen suurin piirtein tunti 40 minuuttia ajettu, niin sitten soitti mulle haastateltava, että hei, että meillä tuli tämän tilan kanssa ongelma, joka piti olla ilmainen, että siitä pyydetäänkin 200 euron tilavuokraa, että mitä tehdä. Ja mä ajattelin sillä hetkellä, että no mä en ole tähän varautunut, että niin tähän löytyy joku ratkaisu. Mä sanoin, että päästä irti siitä tilasta, että tämä järjestyy jollakin tavalla. Mun ego sanoi tässä kohtaa, että nyt on kulunut 50 bensaa, että kun käännät auton takaisin, niin 100 pääset, eikä tule enempää turpaa. Ja mä että okei, nyt hiljaa. Auton keula, auto jatkaa matkaa. Ja mä rupesin laittamaan niin kuin ihmisille viestejä, että kellä voisi olla tilaa. Ja ihan niin kuin tasaisen varmasti, sitten mä päätin, että Tampereen kautta mä menen, että mä käyn mun ystävää moikkaamassa siellä. Ja sitten 3 tuntia siinä meni, mutta tila löytyy. Ja sitten mä soitin haastateltavalle, joka ei ollut uskoa, että miten tämä on mahdollista. Mutta siinäkin oli se, että kun mä en ole tottunut pyytää apua, niin mä muistin mun ystäväni, joka on sanonut, että ihan mitä vaan tarvit, niin oo yhteydessä. Sitten mä vähän silleen niin kuin nöyristin, että no kun onko teillä jotain tilaa, mihin voisi tulla kuvaamaan. Vastaus, no on tietenkin, että tervetuloa. No sitten mennään sinne tilaan. Niin sitten mä totean, että ei vitsi, että tämä on vähän pimeä, kun mä sitten seuraavana päivänä ajoin Tampereen kautta Helsinkiin. Sitten se ihminen, tämä mun kaveri ei päässyt paikan päälle, niin siellä oli hänen kaveri Antti. Niin sitten se Antti on silleen, että hei, mulla on studiovaloja tuossa työhuoneella, tarvitko niitä? Mä että no, kiitos, laitetaan ne tähän. Sitten me lyödään studiovalot ja sitten meillä on täydellinen studiovalais. Sitten mä niin nauhoitan podcast-jakson niin tilassa, joka oli järjestynyt. Sitten ruvetaan viettämään porukas aikaa, sitten tuli tämä mun ystävä paikan päälle, ja sitten se oli silleen, että Antti, että mitä sä teet syyskuun puolivälissä, että haluaisitko lähteä Ranskaan? Että meillä olisi kurssi siellä, mihin haluttaisiin kutsua sut vieraaksi, kutsuvieraaksi, että olisitko kiinnostunut tulemaan? Silleen, että no, mikäpä jottei? Mutta siis tämmöinen, että tavallaan, niin kun, siis tämä on vaan esimerkki siitä, että kun luopuu itse siitä kontrollista, ja myös niin kuin esimerkiksi se, että mä uskalsin luopua siitä, että mä uskalsin luopua siitä tilasta. Siis tämäkin, että elämähän tarjoaa meille erilaisia asioita, niin tartutaanko me kaikkeen niin kuin viimeiseen oljenkorteen ja sitten me luullaan, että niin kuin mitään ei tule. Vaan uskaltaa tehdä niitä valintoja, että mikä tuntuu musta oikealle tässä hetkessä. Ja aivan siis pelottavalla rohkeudella, kun niitä tekee, niin sitten yhtäkkiä kaikki järjestyy. Ja ihan käsittämättömällä tavalla tämmöisiä flow-tiloja lähtee tulemaan. Että ne. Ja toi on minun mielestä se, mikä tapahtui tässä, kun me tätä fiilisteltiin tätä podia, ja. Tai siis tätä liveä. Ja sitten me Heinin kanssa mietittiin, että hei, Antti. Fadaan, sut tulee viesti. niin se, että kun päästään irti siitä kontrollista, niin se on juuri noin kaunista. Juh. Mutta mä haluan sanoa, sen, että se kontrollista irti päästäminen ja luottamukseen asettautuminen. Mä käytäisin nykyään se, joku ottaa sen uskonnollisen, mutta se on niin kuin johdatusta. Et uskallatko sinä kuulla sen sielusi kutsun, koska sun sielu ja sun alitajunta on koko ajan yhteydessä kaikkiin kaikkialla. Ja sä et kuule sitä yhteyttä, sä et kuule niitä viestejä, jos sä olet ihan tukossa, just niin kuin sanoit. Sähän sun stressitasot nousee, eli sä meet sieltä teettasta alfaan ja sitten sä meet siihen beettaan, kun sä oot stressaavaa, että mistä mä saan tilan? Mistä mä saan tilan? Ja sitten sä et siinä tilassa keksi mitään hyvää. Ei ole mahdollista.
Ja se, että sitä se on se irtipäästö. Jos joku haluaa tutkia sitä elämän sykliä, niin semmoinen löytyy kuin Universal Cycles of Change. Googlaa se. Siinä on 7 eri vaihetta. Mutta se, että se niin kuin kuvaa sitä irtipäästämisen voimaa. Ja se on juuri niin kuin sä sanoit. Vähän niin kuin mitä puhuttiin matematiikassa. Sä voit opetella vastaukset ulkoa. Ja sä voit jopa opettaa henkisiä asioita. Opettella kauniita lauseita ulkoa. Mutta sitten se jää kovin ohueksi se niin kuin juttu. Ja voin sanoa, että jos ajattelet opettaa asioita, mitkä olet vain lukenut, mutta et kokenut, niin varaudu mylläkkään. Koska se, mitä opetat tietämättä, että siis kokematta aidosti sitä opetusta, voin sanoa, että se tulee sun elämään. Ja se tulee hieman kovempaa. Kyllä. Koska jos asetat itsesi jonkin ihmisen yläpuolelle, ajatet, että minä tässä nyt olen tämän lukenut 3 kirjaa tuosta henkisyydestä. Ja kyllä muuten on sitten aurinko, kun paistaa, niin se lämmittää. Eli ottakaa aurinkoa, se lisää D-vitamiinin tuotantoa. Niin sähän sitten tilat itselle ihan jäätävän opetuksen. Nimimerkillä muutaman kerran ollut vähän liian valmis tähän elämään, niin kyllä se, se sitten on se nöyryys, on kuitenkin hyvä, mutta ei nöyristely. Mä haluan tässä kysyä yhden kysymyksen Antilta. Joo. Kun mentiin tähän, vähän tähän niin kuin uskoon ja uskontoon. Kun me ollaan tässä viime päivinä tosi paljon keskusteltu meidän lähipiirin kanssa ja keskenämmekin siitä, että itse asiassa tuli aika niin kuin yllätyksenäkin molemmille, kun me puhuttu, että onko se jo niin lapsesta asti uskonut Jumalaa? Se jotenkin on sellainen asia, mitä me on nostettu niin kuin meidän niin kuin keskusteluun syvemmällä tasolla, että me ollaan molemmat tietysti, että joo, kyllä uskoo Jumala näin, mutta niin kuin sille syvemmin keskusteltu ja me tajuttiin, että me molemmat ollaan niin kuin uskottu Jumalaan ihan lapsesta asti. Meillä on ollut elämässä sellaisia ihmisiä, jotka on niin kuin opettanut meille molemmille, että Jumala on hyvä, Jumalan rakkaus ja tietyllä tavalla, kun Jumalan rakkaus, niin kaikki kaunis ja hyvä, mitä sä näet ympärilläsi, niin sehän on sitä Jumalaa. Mutta mä en ole ikinä ajatellut, että vaikka mä uskon Jumalaan ja mä uskon enkeleihin, ja mut on monta kertaa Jumala ja enkeli pelastanut tosikin kinkkisistä tilanteista. Eli se on ollut mulle suuri varjelus ja mun pappa on tehnyt huolta, että mulla on tää tämmönen lapsen usko säilynyt. Mutta sitten se, että mun pitäisi kuulua johonkin uskontoon tai johonkin seurakuntaan tai johonkin lahkoon, niin se on ollut mulle koko ajan, että ei missään nimessä. Eli mä en tarvitse mitään ihmistä johtamaan mua ja käskyttämään mua, millainen mun pitää olla tai millaisena mä kelpaan Jumalalle. Koska mulle on opetettu, että mä kelpaan Jumalalle aina, kun mä pyydän. Joo. Ja tietyllä tavalla Jumala suojelee ihan kaikkia ihmisiä. Mä en tarvi mitään to-do-listaa tai mun pitää olla tietynlainen, jotta mä en joudu helvettiin. Mitä sä ajattelet uskosta ja uskon noista henkilökohtaisesti? Ja Jumalasta. Ja Jumalasta. Mitä se, kun se sana on niin latautunut, mä haluan kuulla siihen aina niin kuin, että mitä se herättää. No siis mä kurkkasin kelloa, että mitä se on. Tehän ette tiennyt nyt, että minkä Pandoran lippaan te tässä. Tämä on hyvä, että eikö sulla aika makea niin kuin vaihto? Oli jo. Siis mä olin vaan, että nyt oli avattiin matopurkki. Mulla on vielä yksi matopurkki jäljellä, mikä on vähintään yhtä iso. Joo. No vedetään tämä siis. Siis mä voin kertoa. Mulla on kokemus henkisyydestä ja mulla on kokemus uskonnollisuudesta. Eli siis mä voin kertoa niinku omaa tarinaa. Siis mä oon siis lapsesta asti, mulla on ollut niinku jotenkin kanavat auki tuonne yläkertaan. Se on ollut mulle täysin luonnollinen. Mä oon aina tiennyt. Siis se ei ole mulle usko, kun se on mulle kokemus. Se on oikeasti konkreettinen kokemus, jota on niinku todella vaikea selittää. Mutta kun se on aina ollut se läsnäolo mun elämässä. Ja kun mä olin lapsi, niin mulle oli myös ihan selkeä, että mä oon taas täällä. Se oli mulle niinku niin selvä niinku jo pikkupoikana. Mä tunsin lapsena jopa surua siitä, että ei vittu, mä oon taas täällä. Niin kuin siis silleen niin kuin elämän eksistentiaalinen tuska niin kuin 3-vuotias. Saanko sanoa yhden asian, anteeksi, tähän väliin? Saanko sanoa? Saan. Eli mitä mä oon tehnyt noita regressiohypnooseja, niin meillä on ollut niin hauskaa asiakkaiden kanssa, kun hän on siis vastasyntyneenä, muutaman viikon vanhana vaikka. Ja sitten kun hänellä tulee muistikuva, että hän muistaa,
kun vanhemmat on katsonut sinne koppaan ja ilmeily, ja se miettii, että mitä noi tekee? Kyllä, kyllä. Etkö, eikö ne tajua, että mä tajuan? Joo. Ja niin kuin sille, että halusin vaan tämän sanoa, että ihmiset voi muistaa. Ja kiitos. Ja siis mä oon tajunnut aina, ja äitini, joka on myös auki, niin se tajuu sen niin kuin hyvin varhaisessa vaiheessa, että mä tajuan. Eikä mua ole silleen tavallaan kohdeltu koskaan kuin lasta. Et eihän mulle ole lässytetty, että et, niin kuin äiti rupesi, niin kuin, mä muistan niin kuin ihan pikku lapsesta asti, niin me ollaan ihan todella henkisiä keskusteluja käyty keskenään. Ja hän on ollut mulle niin kuin tosi tärkeä ihminen siinä niin kuin mun henkisellä polulla. Mutta siis mä niin kuin synnyin ihan silleen niin kuin aistit auki, ja nyt sitten niin kuin regressiossa pystynyt tosissaan kanssa muistamaan niin kuin todella, todella pienestä asti ja niitä kokemuksia, että kun sitähän sanotaan, että lapsi on tavallaan sen henkimaailman ja tämän maailman rajalla, niin mä olin tosi kauan siinä. Et mulla oli tosi kauan läsnä se toinen taso, ja mä tunsin sen, että sit vasta jossain kouluiässä tuolla se lähti niin kuin menemään sillä tavalla kiinni, mutta mulla on ollut aina niin kuin tosi syvä kaipuu tuonne niin kuin kotiin. Mutta sitten vaikka se, että kun mulla oli se kokemus siitä, että mä oon ollut täällä. Ja mä sitten niin kuin esimerkiksi äidille, niin minä olen niitä lapsia, joka on selittänyt, että silloin kun minä olin pikku tyttö, niin tämmöistä ja tämmöistä. Eli mulla on myös ollut jonkinlaisia muistoja lapsena niin kuin aiemmista matkoista. Ja sitten, mutta tässähän tapahtui semmoinen jännä juttu, että mähän sitten 14-vuotiaana niin kuin menin rippikouluun, ja mähän koin silloin todella voimakkaan uskoon tulemisen. Ja mä menin sitten siihen uskonnollisuuteen ja niin kuin siihen maailmaan. Ja omalla tavallaan ehkä tänäkin päivänä mä koen, että mä oon vähän semmoinen kristillistaustainen mystikko. Että mä niin kuin jollakin tavalla se, niin kuin se Jeesuksen linja on aina niin kuin kutsunut mua, mutta sitten niin kuin, nyt mä vaikka tänä päivänä mietin, että miten pahalle musta tuntui se, että mä joudun vaikka sen reinkarnaation kieltämään, joka on mulle täysin luonnollinen asia. Ja sitten niin kuin, tätä niin kuin, sit mä oon semmoista omanlaistaan henkistä polkua käynyt sieltä, ja silloin nuoruudessa kanssa niin kuin, mä muistan, että mulla oli todella aistit auki, ja mä jopa halusin niin kuin sulkea itsessäni niitä aistimisia. Ne oli jopa niin kuin pelottavia, tai niitä ei niin kuin hallinnut aina joka kohdassa. Et niin kuin, se oli oikeasti aika niin kuin purjaakin, niin sitten tavallaan pyysin, että mä en halua näin paljon aistia. Mutta sitten kuitenkin niin kuin taiteilijan ammatti, niin se on semmoinen, vaikka näyttelijän työssä, niin sähän käytät todella paljon sellaisia niin kuin tietyllä tavalla yliaistillisia kykyjä. Sitä ei välttämättä ajattele. Sitä kutsutaan vaikka intuitiivisuudeksi tai vaistoksi, mutta kyllähän se on, niin kuin, se on oikeasti niin kuin lähemmäs telepaattinen se taso, millä voidaan niin kuin keskustella keskenään. Tai niin kuin urheilujoukkue, kun se pelaa. Niin sille, että, no mistä sä tiesit syöttää sen pallon tonne? No mulla oli semmoinen fiilis. No ei se toinen pelaaja ollut siellä vielä silloin. Mutta kun mielet on ykseys ja me kuitenkin toimitaan, niin tavallaan, että on se niin kuin aina ollut läsnä. Mutta siis sitten mä oon vähän niin kuin ollut kaapissa sen oman henkisyyteni kanssa, että mä oon niin kuin leikkinyt normaali ihmistä tässä niin kuin, ja tavallaan puhunut semmoisella tasolla, missä ihmisten on helppo niin kuin ottaa asioita vastaan. Mutta se on niin kuin 2010 mulla tosiaan tuli toi ihmeiden oppikurssi mun elämään, joka oli mulla siis tosi iso niin kuin työkalu lähteä avaamaan niin kuin niitä vanhoja ohjelmointeja, traumoja ja löytää myös sitä niin kuin kiitollisuutta ja uutta tapaa katsoa tätä maailmaa. Ja mä oon sanonutkin, että mulla on käynyt silleen varmaan jostain mun pyynnöstä myös, niin nythän ne aistit on niin kuin palannut uudelleen auki, mutta se on tapahtunut tosi lempeästi tässä matkan varrella. Ja sillä tavalla, että mä en niin kuin säikähdä sitä. Mutta kyllähän mä, niin kuin, mä hyvin avoimesti puhun niin kuin omasta niin kuin henkisyydestä ja omasta jumalsuhteesta. Mä en kans tarvi niin kuin, en mitään seurakuntia, en ketään ihmisiä. Niin kuin, se on niin kuin mun ja ton yläkerran välinen asia. Ja silloin myös, kun se tulee vaikka sen teetatilan kautta se yhteys sinne, Niin se on niin pyhä. En mä tarvi siihen ketään välikappaletta mukaan. Mutta totta kai, jos joku ihminen haluaa vaikka rukoilla mun kanssa tai niin kuin
niin kuin meditoida yhdessä tai mitä vaan, niin se on täysin ok. Mutta en mä tarvi semmoista, niin kuin, mä en tarvi semmoista laumaa tähän. Niin kuin, ja toi et, on, sullakin on varmasti paljon sanottaa. Ei, mulla on kuin rukouksista vaan. Niin, siis se, että tuossa on New Yorkissa muistaakseni ortodoksisen kirkon piispa, kunhan se on. Siinä on tullut aika monen some-ilmiö. Ja hän sanoi, että älkää liittyä uskontoihin. Että kun uskonto ei ole se pointti, vaan se usko on se pointti. Usko ja on pointti. Ja sitten se tytti just toi pyhyys, että mä tunnistan ton saman asian syvästi itsessäni. Ja sitten se on niin kuin monet tosi ristiriita, että kun sä oot ollut sitä ja sä oot tommonen ja pukeudut noin, niin että sä voi olla kristillisiä arvoja niin kuin kunnioittava tai Jeesuksen sanomaa tutkiva. No anteeksi, mutta kun kyllä myös olen sitä. Niinpä. Että kun ihmiset haluaa laittaa boksi, mutta kun sä oot hybridisoija, no joo, myös kundalini-opettaja. Että kun annetaan ihmisille tila uskoa, eikä niin kuin rikota sitä tuolla säännöstelyllä. Ja hauska tämä synkronia tässä meidän tietynlaisen sielun veljeyden kanssa, koska olen itse avannut sen ihmeiden oppikurssin täsmälleen samana vuonna kuin sinä. Joo. Että se on hyvä kirja, kun osaat riisua siitä sen ehkä minulle niin kuin liiallisen pelon niin kuin uskomista kohtaan tai sitä sanomaa kohtaan. Että moni ottaa nämä asiat kirjaimellisesti. Ja kun se kirjain on aina semmoinen hatara esitys siitä, että sun pitää kysyä, uskaltaa kysyä, uskaltaa pyytää, uskaltaa mennä sinne teettatilaan. Ja silloin se voi koskettaa sinua, se ykseys ja se yhteys siihen korkeampaan. Ja mä luulen, että semmoinen, niin kuin, semmoiset ykseyden kokemukset ja toikin esimerkiksi, minkä mä selitin ton, niin kuin toi mun rata tuossa, miten mulla meni toi mun Helsingin reissu, niin sehän on tosi johdatuksellinen ja semmoinen, että musta pidetään huolta. Kyllä. Mutta kun mä en stressaa siitä, että pidetäänköhän musta huolta, vaan se on mulle ihan tieto, että musta pidetään huolta. Kiitos, minusta pidetään huolta. Kyllä. Että se, että kun sit mä oon alkanut niin kun tulen kaapista vaikka sen suhteen, mitä ihmiset saavat tänne syntymälahjanaan. Kyllä. Niin sit kun mä sanon, että tiedätkö sä, rakas ystävä, että kun jokainen ihminen, kuka syntyy tähän, niin sillä on aina oma suojelija. On aina oma henkiopas. Joku sanoo, että on aina oma suojelusenkeli. Kun se vain on niin. On. Että mua ei enää kiinnosta, mitä joku, että no se on nyt se on. Mä sitten en mä tiedä, mutta mä olenkin tosi onnellinen. Mä oon niin kuin mieluummin hullu ja täysin onnellinen, kuin että tosi tiukka ja säännönmukainen ja onneton. Kyllä. Että kumpa moni muukin ihminen uskaltaisi sanoa, että joo, mä uskon. Mä uskon niin kuin Jumalaa, mä uskon ykseyteen, mutta mä en usko uskontoa. Tarkoitusperä on varmasti hyvä, että jos mietitään lähimmäisen rakkautta, niin tietysti sähän tarvitset seuraa, jotta sä voit löytää lähimmäisiä. Mutta sitä kuntaa sä et välttämättä tarvi. Että seuraa löytää joka paikasta, jos vain otat vastaan. Mutta sulle rukouksesta joku. Eikö rukouksesta? Mä oon siis, että mun pappa opetti mulle ihan pienestä asti jo rukoukset, mitä mä olen koko elämäni, tämän 44 vuotta, en nyt vaan vähän yksivuotiaista, mutta siis 40 vuotta ainakin siis rukoillut. Ne samat rukoukset. Se on ollut mulle niin kuin itsestäänselvyys, että mulla on se rukousyhteys yläkertaan. Ja mä oon tuntenut oloni monissa hyvin tiukoissa ja raskaissa paikoissa aina jollakin tavalla niin kuin suojatuksi. Ja mä oon niin kuin selvinnyt siitä, koska mulla on tullut turvallinen olo aina, kun mä rukoilen. Eikä mä oon ajatellut sitä erikseen mitenkään, että onko mä nyt uskovainen vai mikä mä oon. Ja sitten mulla on ollut äärettömän tärkeää, kun omat tytöt syntyi. Että mä opetan ne samat rukoukset mun tytöille heti, kun ne vaan oppii puhumaan. Että ne saa sen saman turvallisuuden kokemuksen ja suojauksen ja varjeluksen, mikä mut on pelastanut lukuisia kertoja. Ja ei mun ole tarvinnut erikseen miettiä, että kenen mielestä mä nyt oon oikeanlainen, koska mulla on ollut se henkilökohtainen suhde just ylös. Ja se on tuonut mulle tosi paljon turvaa mun elämässä. Joo, ja mun mielestä se on ihmeellistä, että miksi se pitäisi niin kuin jotenkin silleen. Ja tämä kaikki liittyy kaikkeen tässä meidän live-keskustelussa, kun puhuttiin tuosta koulusta, luovuudesta. Usko ei ero millään tavalla, sen täytyy olla vapaa. Sen täytyy olla täysin vapaa, sen täytyy virrata vapaana. Sä et voi laittaa sitä mihinkään dogmiin tai laatikkoon, vaan, tai se on just sitä koulussa opittu, että mikä on oikea, mikä on väärä, miten asioiden kuuluu mennä,
minkälainen uskovan ihmisen täytyy olla, sulla ei voi olla tommoset vaatteet vaikka, tai sä et, niin kuin, joogaa sä et voi harrastaa, jos sä oot kristitty, tai mitä ikinä, niin kuin, uskomattoman dogmaattista ja ihan mielikuvituksen luomaa. Mutta ne on niitä mielikuvituslaatikoita, millä me rakennetaan tätä meidän todellisuuskäsitystä, mutta ehkä usko ja uskonto on semmoinen tosi, niin kuin, se herättää ihmisissä niin paljon. Ja sitten jotenkin kyllä mulle niin kuin kurssin kautta aukesi myös se, että kyllähän me niin kuin oikeasti sitä pyhää ykseyden kokemusta, niin mehän säikähdetään sitä myös. Et niin kuin, mä kertoin tuossa, kun toi Martta Jemina oli tuossa mun podcastissa vieraana, niin mä kerroin tuosta meditaatiokokemuksesta, jonka mä oon saanut useita kertoja. Et syvässä meditaatiotilassa, niin mä huomaan, että sitten tulee semmoinen kohta, jossa mieli hiljenee ihan oikeasti. Semmoinen täysin tyhjä tila, jossa ei vaan ole mitään. Ja sitten kun sä maltat olla muutaman minuutin siinä tyhjässä tilassa, niin sitten mä oon huomannut siellä, että ihan niin kuin mun silmäkulma, että vaikka on silmät kiinni, niin rupeaa ilmaantumaan valoa. Ja se valo rupeaa niin kuin täyttämään. Ja siis se on niin voimakas, että niin kuin nyt mä voisin yhtyä tuohon valoon. Ja mä tunnen oikeasti, kun syke laskee kehossa ja muuta. Ja sitten joka kerta mä oon niin kuin silleen, kun se on tullut se yhdentyminen, niin sitten säikähtää niin kuin pois siitä. Ja syke on semmoinen 160. Ja, et se on kuitenkin niin pelottava oikeasti, vaikka se on niin kaunis. Niin se, että jos sulla olisi mahdollisuus kohdata Jumala nyt, niin se on pakko kauhu melkein, mitä me tunnetaan. Hei, tohon sellainen asia, mikä on mulla auttanut. Ja. Eli kun ihminen alkaa vajoamaan, nyt ei puhuta meditaatiosta, mutta kun lähtee vajoamaan uneen, siis nukahtaa, niin se kehon nykäys tulee tuolta niin kuin hermostosta, ja se on refleksi, koska keho luulee, että sä kuolet. Niin, joo, sillähän se tuntuu. Sehän tuntuu kuolemakokemus. Ja tuossa, kun sä lähdet menemään tuohon meditatiiviseen tilaan, niin mä teen silleen, että mä valmiiksi kallistan mun päätä taaksepäin. Joo. Eli mä avaan vähän niin kuin tätä, se ei sinänsä liity tähän kurkkuchakraan. Ja mä avaan mun suuta. Joo, mä avaan. Mun henki tekee niin sama. Joo, eli, joo. Eli silloin mulle ei tuu sitä. Ja sitten jos mä haluan hypätä sinne valoon, niin mä siis kirjaimellisesti sen verran liikutan mun ajatuksia, että mä kuvittelen, että mä vaan kaadun taaksepäin. Mä olisin uimahyppulaudalla ja mä teen sen, että mä niinku kaadan itseni tietoisesti, vaikka mä makoilen, niin mä voin kuvitella kaatuvani. Ja sit kun sitä muutaman kerran harjoittelee, niin sä alat huomaamaan, että sä voit niinku liueta paikalta. Joo. Eli sitten sit sä pääset sinne niinku hyvin syvään meditatiiviseen tilaan, pääsen siihen päivätietoisuudessakin ja se on pyhä kokemus ja se on se, että sä tulet niin kuin ymmärtäneeksi sen pyhän alkuperän, että Herra Jumala, että siis mä oon siis tässä kehossa tämän kehokuoren kanssa, mutta mä voin mun mieleni vapauttaa ja mun hengen, että se henki voi liikkua vapaasti koko todellisuudessa ymmärtäen sen, että kyllä olen pisara isoa merta ja niin kuin todella, todella ainutlaatuinen sen takia. Ja nämä voivat olla tosi pelottavia, mutta tässä ei ole mitään yliluonnollista. Ei. Tämä on meihin sisäänrakennettu lahja, mikä on tämän länsimaisen oravanpyörä suoritusyhteiskunnan myötä aika pitkälti vähän niin kuin jäänyt unholaan. Ja sitten, niin, sanomaan. Joo, ja sitten tuossa tuli mieleen tuohon meditaatioon liittyen niin kuin semmoinen tietynlainen astraaliprojektion kokemus, mitä myös olen niin kuin kokenut sille, että ja nyt jos tässä on katsoja ja kuulijoita, niin se on ihan normaalia esimerkiksi siinä syvässä meditaatiotilassa, niin voi niin kuin hävitä tavallaan se aistimus niistä kehon rajoista. Ja sehän on oikeasti tietoisuus, mikä liikkuu. Että vaikka sun keho ei liiku, niin se sun tietoisuus voi kääntyä vaikka tonne päin. Tai voi kokeilla kääntää 180 siinä. Ne on ihan äärettömän mielenkiintoisia, kun sä pystyt oikeasti liikkumaan. Siinä niin kuin mullekaan sitten, että kun mulla on tullut joskus sellainen tunne, että mä tukehun. Meditaatiossa. Niin, että niin kuin, et varmaan auttaako tuo siihen sitten kanssa, mutta tulee sellainen olo, niin kuin, että se on se kohta, missä se sun niin sanotusti henki, se tietoisuus on lähdössä kehosta. Niin, sitten mä säikähän sitä tunnetta, kun musta tuntuu, että mä en saa hengitettyä tai et tukehun. Niin, siis siinä tulee, että Sami sen sanoi aika hyvin, että
siis mä säikähdän sitä, kun tulee semmoinen olo, että fyysinen keho kuolee, että niin kun, se oikeasti tuntuu sille pienen hetken. Ja kun mä tiedän, että se hengitys hidastuu, syke laskee, siis se on ihan uskomaton, miten matalaksi se syke voi mennä, että oikeasti niin kun pelkää, että pysähtyykö mulla sydän. Mutta nehän on noi joogit, joita on tutkittu, niin niillähän on ihan oikeasti siis kaikkein ne syvimmät ne gammatilat, niin niillähän lyö pari kertaa minuutissa sydän. Mm-hmm. Niin. Se on ihan käsittämätöntä. Niin sitten se, mitä niin kun se tekee fysiologialle, että toi Dispenza tehnyt upean työn, että kun hän on tuottanut sitä tutkimustietoa, siis Joe Dispenza, että nämä tilat erityisesti, kun mennään tuohon, kun ei sitä voi sanoa, että se on syvä pää, kun se on niin kun äärimmäisen lempeä pää, niin kun se oikeasti niin kun alkaa, sun keho alkaa erittämään semmoista hyvin parantavaa proteiinia, siis aminohappoa. Että se niin kun vaikutus siihen fysiologiaan on niin kun valtavan suuri. Et mä niin, tässä niin kun itsekin tajusin, että et viimeksi korona-aikana on ollut oikeasti kipeä. Toki liiallisen vauhdin takia tuossa oli maaliskuussa ottamassa sydänfilmiä, kun oli niin jäätävä, toi vakuushermo oli niin pinteessä, että mä luulin, että mä sain sydärin. Mutta sekin oli vaan se, että niin, et pitäisikö meditoida vähän lisää ja nukkua. Mutta siis sille, että ei ole mitään pelättävää. Et siis se, että ei ole mitään pelättävää sillä, että sä hiljennyt, ei ole mitään pelättävää sillä, että sä niin kun rentoudut, ei ole mitään pelättävää siinä, että sä niin kun lähdet leikkimään sun tietoisuudella, sillä sun elämän energialla, kun se on oikeasti meille kaikille antu lahja. Joo, ja tuosta, siis tämä nyt ei liity millään tavalla enää niin kuin mihinkään, ja sitten tämä liittyy kaikkeen, että kun lähdettiin liikkeelle siitä, että niin kuin siitä toisin ajattelusta, että miksi esimerkiksi mä ajattelin, niin kuin, sanotaanko tuossa, niin kuin puhuin eriäviä vaikka näkemyksiä korona-aikana, niin mullahan on, niin kuin, mulla on niin kuin sairaus, hyvin heittomerkeissä, ollut loistava opettaja, koska niin kuin se, että mulla on ollut Crohnin tauti, krooninen suolistotulehdus, jonka takia mulla aloitettiin tietyt esimerkiksi immunosuppressiiviset lääkkeet niin yli 10 vuotta sitten. Niin silloin tuli mulle se tieto, että jokainen influenssakausi voi olla sun viimeinen. Ja Herran Jumala, kun mä olin paskana muutaman viikon. Siis ihan oikeasti, siis miten paljon ihminen voi pelätä. Mutta kun mä tavallaan ehdin tämän käydä läpi 2012, niin mä olin joku sen vuoden ehtinyt elää sen tiedon kanssa, että flunssaa voi kuolla. Mutta mähän olin, niin kuin, mullahan lähti siis semmoinen, että mä lähdin just boostaamaan omaa immuniteettia, ja siinä oli toi hiljentyminen ja myös meditaatio, toi stressitasojen laskeminen oli ihan olennainen asia. Ja sitten mä huomasin jossain kohtaa, että mä en ole ollut vuosikausiin kipeä, vaikka mun pitäisi kaiken järjen mukaan niin kuin sairastua helpommin. Ja nythän me ollaan semmoisessa tilanteessa, että mullahan ei ole enää koko lääkitystä. Mulla ei ole koko tautia. Siis silleen, että on mulla se paperilla olemassa. Ja mulle aina välillä... Ei tietenkään ole. Ei tietenkään ole. Ja niin, sulla ei koskaan ollutkaan. Ei ole. Ei olekaan. Pakko tähän sanoa, että mä niin kuin meinasin poksahtaa, kun mä löysin yhden yliopistotutkimuksen. Ja sitten kun mä luin sitä, ja mä tajusin, että 80% noista oireista johtuu siitä, että sun hermosto on täällä puristuksessa ja se antaa väärää signaalia suolistolle. Ja mä rakensin siihen, ei se ole vielä valmis, vaatii vähän tehtyä. Mutta mä tein siis niin kuin käytännössä siihen tämmöisen niin kuin hypnoosin, että sä oikeasti pääset niin kuin täsmällisesti vapauttamaan sen suoliston, tiedätkö sä, virhesignaalit. Kyllä. Ja sitten, niin kuin, että kun tämä on tieto, siis tämä on niin kuin tieteellistä faktaa, ei kun syödään lääkkeitä, että se on niin kuin uskomatonta. Joo. Tuossa oli yksi kysymys, mä vastaan siihen nopeasti, mitä on mieltä Aleister Crowleysta, eli kyse on tämmöisestä Golden Dawn. Joo. Yhteisöstä. Ja sanotaan näin, että aina kun on tavoite antaa hallinnan työkaluja ihmiselle suhteessa toisiin ihmisiin, niin pysyisin kaukana. Tällainen niin kuin pikkuvinkki, että olen perehtynyt myös tähän alueeseen. Ja sama homma, niin kuin, mut myös on halunnut silleen tietyllä tavalla pysyä kaukana. Et siellä on aika tumma, aika jykevä se energia siellä. Se on sellainen energia, että kun tavoite on alistaa,
ja manipuloida toisia, niin voi kysyä itseltään, että minkälaisen karvan ehkä olet tilaamassa. Niin kuin me voidaan, tämä on se mun se isoin näkemys, että kun me vaikka puhutaan esoteriasta, vaikka as above, so below, niin se, että se on se sama portti, mistä me mennään sinne henkimaailmaan ja magian maailmaan ja tonne, mutta että mihin sä käytät sitä? Mikä on se sit, niin, käytätkö sitä itsespalvelemiseen, vaikka itses ylentämiseen, vai käytätkö sitä oikeasti niin kuin hyvään, niin kuin kollektiiviseen hyvään, karman vapauttamiseen? Ja Crowley on mun mielestä niin kuin loistava esimerkki siitä, että kun tavallaan pitää bileet sillä, niin sitä se on niin kuin mun mielestä kanssa. Että niin. No kyllä, juuri näin. Et aika tummaa shittia. Tummaa shittia, jos on tummaa shittia, niin älä mene siltikään. Syö vaikka mustaa makkaraa, jos haluat jotain. Saanko avata yhden matopurkin? Anna mennä. Ja sitten on viimeinen kysymys. Elä. Mä oon huomannut, että sä oot mies. Ja mä haluaisin puhua sellaisesta asiasta kuin miehen seksuaalisuus. Puhuta. Koska se on jotenkin niin väärin ymmärretty, että esimerkiksi mun piti opetella sallimaan, päästää irti siitä suorittamisesta. Minä olen naisen tyydyttäjä, unohdan oman tarpeeni, jäätävä panomies, katson, kyllä pitää sitä tätä tuota ja niin kuin, ehkä empaattina sitä on unohtanut herkemmin oman itsensä, mutta haluaisin alkaa niin kuin tuomaan sellaista pientä korjausta tähän seksuaalisuuskäsitteeseen, että kun kyse on kuitenkin energianvaihdosta ja parhaimmillaan seksuaalisuus on kahden ihmisen välinen hyvin pyhä kokemus. Kyllä. Ja se on yksi tie myös ykseyteen, niin kuin jumaluuden kokemiseen. Ja tämä ei tarkoita siis sitä, että nyt ollaan orgasmikeskeisiä, vaan kaikesta siitä pois. Ja yksi asia, minkä mä itse jouduin miehenä opettelemaan ja saanut sen sun kanssa opetella, niin on hellyyden vastaanottaminen. Siis ei seksiin johtavan silityksen. Ja mä muistan vieläkin sen, mitä sitä aikaa pari vuotta varmaan. Että rouva, vietettiin vähän iltaa siinä ja ei oltu edes humalassa. Oltiin rennossa olotilassa. Ja sitten vaan, että kuule, nyt on ukko semmoinen homma, että mä vaan silittelen sua. Ei tule johtamaan mihinkään. Mä aivan kauhuissa. Ettäkö vaan silitellään ja mä otan vastaan. Ja sitten tajusin, että mä olen ollut koko elämäni kroonisessa hellyysvajeessa vain sen takia, että en ole itse sitä pyytänyt, ilmaissut ja sallinut. Mitä herää? Joo. Siis hyvin paljon herää. Siis mä oon tosi paljon miettinyt tuota miehen seksuaalisuutta ja mä oon tosi paljon myös puhdistanut omaa seksuaalisuutta. Mä oon siitä puhunut ihan julkisestikin, että kun mulla tuossa toi aiempi parisuhde päättyi, niin mähän vietin, että kun meillä on erilaisia, niin kun, siis meidän täällä maailmassa on semmoinen laki, että kun sä meet tavallaan lepotilaan, paastotilaan, niin alkaa korjausprosessit. Se on ihan konkreettisesti paasto käynnistää autofagian, jossa sun ihan kaikki kuona lähtee kehosta. Viruksia myöten, ne rupeaa, niin kuin immuunipuolustus rupeaa käyttämään sieltä kaiken turhat proteiinit pois. Niin ihan sama koskee mun mielestä myös seksuaalisuutta, että mä laitoin oman seksuaalisuuden lepotilaan. Ja se lähti taas, niin kuin, se lähti nostattamaan koko sen historian, koko eletyn elämän, kaikki ne mallit, mitä mulla on syntynyt sinne. Ja mä jossain vaiheessa sanoinkin, että mä haluaisin niin kuin kaikille elämäni naisille ja kumppaneille niin kuin sellainen julkinen anteeksi pyyntö melkein esittää, että mä en ollut silloin tämä ihminen, kuka mä oon tänä päivänä. Mutta se, että mä oon käynyt siinä tosi ison puhdistamisen läpi. Ja miehen seksuaalisuus on hyvin väärin ymmärretty. Me ollaan hyvin kompleksisia olentoja, meillä on tunteet. Se aina jotenkin ajatellaan, että mies on niin kuin valmiina, kun meleperi sottaa, sanottaisiin täällä Oulussa. Ei todellakaan. Sitten niin kuin mitä mä oon puhunut, kun mä oon nyt miesten kanssa myös työskennellyt, niin niitä kokemuksia myös, mitä liittyy vaikka niin kuin erektiohäiriöihin, meillä on kaikilla niitä. Ja se, että minkälainen häpeä ja millainen häpeä me myös luodaan itsellemme niistä kokemuksista ja
ja muuta. Ja se voi olla vaikka se, että sulla nimenomaan ne suorituspaineet käy niin mielettömiksi, että sulla vaan heittää niin kuin jumiin pääkoppa. Ja tähän muuten, jos joku miehet kärsii tästä, niin aivan erinomainen, jonka ystäväni Atte sanoo mulle, että niin silloin kun sulla tulee toi, niin sulla, sä siirryt tietoiseen mieleen. Että et sä oot niin kuin loogisen mielen puolella. Niin siinä kohtaa, kun tää tulee, niin haista sitä naista. Kosketa sitä naista, mene emotion puolelle. Niin se herää uudelleen välittömästi. Eli se on niin kuin se nopein tie ulos siitä suorituspaineesta, on siirtyä emotioon ja pois sieltä järjen puolelta siinä. Mutta niin hyvin paljon siis herää ja kaikenlaista. Ja toi hellyyshän, mä luulen, että seksi on myös semmoista niin kuin päämäärä orientoitunutta ehkä meidän niin kuin orgasmin kvaliteetista riippuen myös, että se niin kuin me tasatarkalleen tiedetään, kun se tulee ja se loppuu siihen. Ja onko sekin suorittamista? Siinäkin osa-alueessa me suoritetaan se seksi. No siis joo, pahimmillaan suoritetaan, mutta paljon surullisempaa on se, että me harrastetaan seksiä yksin kumppanin kanssa. Sekin on ihan valtavaa yleistä, että laitetaan silmät kiinni ja kuvitellaan joku Jason Momoa ja Jennifer Lopez siihen. Niin kuin, ja se, että ihan oikeasti ei olla sen toisen ihmisen kanssa läsnä sillä niin kuin kaikkein pyhimmällä ykseyden hetkellä, vaan jotain niin kuin omiin mielikuviin. Joo. Niin ylipäätään se, että me pystyttäisiin niin kuin oikeasti antamaan sen seksin ja kosketuksen tuntua myös miehinä, niin se on aika iso juttu. Ja toi kosketusvaje, niin mä oon tuntenut ihan samaa. Siis vaikka mä oon näyttelijä, niin mua on pidetty lapsena sylissä yllättävän paljon. Et on saanut sitä huomioon ja on saanut sitä rakkautta. Mutta mä muistin myös, kun mä oon näitä regressioita tehnyt, että jossain kohtaa oli myös, ja sitten tulee tosi monilla pojilla, niin kun sä et enää olekaan semmoinen söpö pellava pää, vaan susta tulee niinku semmoinen vähän niin kuin nuori poikka. Niin se voi loppua se hellyys meidän elämässä. Ja sieltä alkaa se krooninen, sieltä jostain 11-12 vuoden iästä alkaa semmoinen krooninen kosketusvaje, mitä niin kuin, sitten kun mennään vielä, niin kuin, monilla miehillä on vaikka niin kuin, nuoressa aikuisuudessa lukioaika ja parikymppisenä on se jätkäporukka ja on kavereita, mutta löydäpä niin kuin, vaikka 40-vuotias mies, jolla on semmoisia hyviä sydänystäviä, niin okei, me saatetaan olla niin onnekkaita, että meillä on niitä, mutta ei monilla ole. Et miehet on yksin, ne on emotionaalisesti yksin, ne kannattelee koko maailmaa harteillaan, on vähän semmoinen riittämättömyys siitä omasta miehuudesta, sit sun ei koskaan kosketettu, ja sit sun pitäisi vielä niin kun pystyä jotenkin sille emotionaalisesti kannattelemaan sitä sun kumppania ja olemaan semmoinen jykevä tammi ja peruskallio siinä, niin ei ole helppoa. Ei se ole. Tämä on kyllä tähän sen verran, että mun mielestä tämäkin on sellainen asia, mitä voitaisiin vähän korjata koulussa siinä mielessä, jos opetettaisiin sitä kohtaamista ja läsnäoloa ihan sieltä varhaiskasvatuksesta asti, niin tämä auttaisi tosi paljon myös tässä niin kuin seksuaalienergian vaihdossa niin kuin normaalilla hyvällä tavalla. Ja sitten se, että meillä olisi joku seksuaalikasvatus, ettei kaikkea tarvitsisi opetella sieltä pornosta, joka on kyllä niin kauhean vääristämään sitä, että mitä seksin pitäisi olla. Niinhän se on. Ihan täysin. Ja siis semmoinen, niin kuin, mullahan on semmoinen, niin kuin se on niin jännä, kun mä teatteria on tosiaan tehnyt nuoresta asti, ja sit kun mä ensimmäisille niin kuin tantratyöpajoille eksyin, niin mulla oli semmoinen, että mä oon tehnyt tätä koko ikäni. Että se on ollut niin kuin läsnä, tietenkin siinä on vähän erilaiset nyanssit ja siinä on se esittävyys, mutta se on ollut mun niin kuin niin helppo adaptoida, ja sit semmoinen tietynlainen semmoinen, just semmoinen valkoinen tantra, niin se on itse asiassa tullut sisäsyntyisesti kauan ennen kuin mä edes tutustuin käsitteeseen tantra. Niin kuin vaikka esimerkiksi, että mä huomasin, että miten vaikka se ejakulaatiosta pidättäytyminen miehenä, niin varsinkin kun rupeaa tulee ikää. Se tuli mulle jossain 30 puolivälin jälkeen rupesi tulemaan, niin ai herran jumala, kun rupeaa nousemaan niin kuin oikeasti energiatasot. Siis se, että mies jättää vaikka pornon kuluttamisen pois elämästään. Yksi parhaita päätöksiä, minkä mä elämässäni tein, niin mä päätin silleen, että joo, mä voin niin kuin, laueta, mutta se tapahtuu naisen kanssa. Kyllä. Ja se, että niin kuin siinä nousee testotasot sun kehossa, siinä se kaikki niin kuin paranee, energiatasot paranee, se lähtee se tosissaan kundaliinienergia kulkemaan siellä kehossa. Siis jos
täällä on miehiä, jotka ei ikinä kokeillut, niin mä suosittelen, että testatkaa, koska se on ihan mieletön se vaikutus myös siihen energiakenttään. Ja voin sanoa myös, että naiset saattaa alkaa suhtautumaan silleen vähän eri tavalla viikon parin jälkeen, niin sä oikeasti tunnet sen energian. Se on ihan mieletön. Ja sitten se, että se on niin kuin tuosta pornosta just, että kun se on järkyttävän iso ongelma. Eli jos, on, jos olet mies, totta kai naisenakin voi olla, mutta huomattavasti vähemmän, kun se on se rakenne on eri. Niin jos on haasteita siis seksuaalisuudessa ja olet parisuhteessa ja katsot paljon pornoa, niin se ongelma on se porno. Kyllä. Siis mä en ole löytänyt oikeastaan kovinkaan montaa keissiä, mitä on auttanut ihmisiä, niin se aina kumuloituu siihen pornoon, koska sitten lopulta se sotkee sun neurokemian, se estää sulta sen yhteyden, se estää sen luontaisen kiihottumisen, joo, sen mieltymisen, se on steriiliä, se on etäistä, se on kaukaista. Joo. Ja sitten kun mietitään, miten naisen energia on rakennettu, niin no, tämä on sulle tuttua juttua, mutta ei se kaikille ole. Ja siis se, että nainen tarvitsee ensiksi yhteyden harrastaakseen seksiä, siis rakastellakseen. Ja miehellä se on lähtökohtaisesti, että mies tuntee olevansa yhteydessä, kun harrastaa seksiä. Kyllä. Ja tässä on se niin kuin perimmäinen ongelma, että se vaatisi molemmilta sen terveen erilaisuuden hyväksymistä. Ja silloin se seksi muuttuu ihan eri tavalla nautinnolliseksi, kun ymmärtää ja hyväksyy sen, että niin, eli siis sä rakas tarvit yhteyden, turvallisuuden, luottamuksen. Ja mä tarvin sen yhteyden, mä saan sen yhteyden niin kuin lähtökohtaisesti, että me ollaan rakasteltu. Mutta nämä on kaikki sellaisia asioita, mitä juuri noilla voi kehittää. Ja sitten siinä, että ejakuloi ei ole siis mitään pahaa, mutta ei sitten jotain. Se, että kun sä voit nostaa ja levittää ja laajentaa ja yhdistää ne energiat siinä samassa, niin sitten sua ei enää kutsu porno. Ja mikä ainakin niin kun, huomannut sen tässä, niin kun, että sitten kun on sitoutunut, me ollaan siis täysin monogamisia ja se on niin kun, ihana valinta, niin sitten on alkanut aukenemaan semmoinen ihmeellinen asia, minkä tiesin todeksi, mutta en ole kokenut ikinä, niin on se, että yhdessä naisessa on kaikki maailman naiset. Kyllä. Mutta ne kaikki maailman naiset avautuvat vasta, kun pystyt olemaan se, no joo, totemipaalu, mutta erektioon. Eli siis turvallinen. Kyllä. Turvallinen ei tarkoita tylsää, vaan se tarkoittaa sitä, että se mies voi toteuttaa kaikki maailman miehet itsessään. Ja sitten se, että jos hetkeksi menee naisen seksuaalisuuteen, niin kuinka vaikeaa sulla on ollut sallia itsellesi niitä kaikkia eri naisia? Kyllä. Mulla on ollut semmoinen harhainen ajatus, että mulla on ollut niinku parisuhdeheini ja sitten mulla on ollut sinkkuheini. Sinkkuheini saa olla villi ja hullu ja ehdotteleva ja vähän niinku villimpi ja niinku kokeilevampi ja semmoinen extempore-tyyppi. Jotenkin muutenkin jollakin tavalla tosi paljon avoimempi seksuaalisuuden suhteen. Mutta sitten parisuhteessa mulla oli joku semmoinen malli, että vaimon pitää olla tosi puhtonen ja synnitön ja kiltti ja vähän niin kuin te peitonnolle piilo ja valot pois, että et pitää olla semmoinen niin vaimo ja äiti aineesta ja se on niin kuin täysin erilainen sitten se vaimoheini kuin se toinen. Ja mä pihin niitä erillään. Mä iskin Samit siinä sinkkumoodissa ja sitten se sai vaimovuoden ja se miettii, että mitä sulle tapahtui. Pitää olla nyt vaimo ja kunnollinen ja siveellinen ja äitihahmo ja sanoisin, että miksi? Missä se on se heini, kuka oli se suhteen alussa? Niin mulla oli hirveä työ saada kaikki heinit niin samaan naiseen, että ei sinkkuheini ole yhtään huonompi heini, että se saa olla tässä vaimossa. Eli heini on kaikki tässä. Joo. Se yhdistäminen oli niin tosi vapauttavaa, mutta helkatin raskas prosessi. Ja sitten tajusin itse, että kun oli, hän oli sitten ehtynyt, niin sitten olikin, että mullahan on ihan samat ongelmat miehen perspektiivistä ja sitten alkoi niinku niiden työstäminen. Että ja voin liittyä kerhoon ja noihan on siis, nehän on ihan oikeasti niinku tavallaan erilliset energiset entiteetit ollut nämä heinit myös, että niin, se on ihan niinku, ne on erillään, että se ihan oikeasti on, se on oikea se kokemus, mikä sulla on. Että ne on eri tietoisuuskentät ja mulla on ollut semmoinen, että mulla on ollut niinku seksiantti ja rakkausantti. Ja sitten kun tulee se syvä
hyvä rakkaus, niin se fakkaa täysin sen seksuaalisuuden. Että kun mä rupean tuntea oikeasti sen syvää rakkautta, niin sitten se seksi häviää sieltä. Siis toi... et niin kun... Tämä on uskomatonta. Nämä on universaaleja asioita. Eikö ole? Esimerkiksi kun seksuaalienergia on niin kuin äärettömän monta eri muotoa ja tasoa. Välillä se on intensiivistä. Välillä se on hidasta ja hellää. Ja, että tämä on ihan sama miehessä, että voiko rakentaa sellaisen suhteen itseensä, että uskaltaa pyytää, uskaltaa sanoa omat tarpeet ja luottaa, että ikinä ei tarvitse miettiä, että tekisi jotain toisen kustannuksella, vaan että molemmilla ihan sama. Rakkaus elää vain vapaudessa. Kyllä. Seksuaalisuus elää myös vain vapaudessa. Kyllä. Siinä luottamuksessa ja turvassa. Ja niin kuin mä huomaan, että miehillä ja myös naisilla, niin suurin osa seksuaalisista ongelmista tulee siitä, että ei uskalla sanoa, mitä oikeasti ajattelee tai mitä oikeasti haluaa. Juu. Kun sitä pelätään, varsinkin mies pelkää hirveästi torjutuksi tulemista, kyllä, jolloin sitten sä mukautat itseäsi koko ajan ajatuksia lukien hirveän helposti. Juu. Ja mä luulen, että kun sä oot ollut kans, niin kuin nuoresta pitäen äärimmäisen herkkä aistimaan, niin sitten kun sä alat tajumaan, että sä oot jumalata naiselle ajatusten lukukone. Kyllä. Tämä on ollut se ongelma. Ja nainen saattaa nauttia, mutta itse on silleen, että voi että kun sä joskus sanoisit, mitä sä haluat, eikä tarvitse lukea ajatuksia. Mutta se on tosi kätevää, että silloin sä voit unohtaa oman itsesi, oman vuorosi, kokea tyytymättömyyttä, palata pornon pariin, että joo, just oli tosi hyvä seksisessio, mä menen ruukkaan. Niinpä. Että sehän on se niin kuin pahimmillaan, tai se pahimmillaan, mutta siis siihen se voi johtaa. Niin jo. Mutta mitään vikaa ei ole. Vika on vaan siinä, että uskaltaa ottaa sen riskin, että sano vaikka, että tämä on mulle vähän vaikea asia, että mä en oikein osaa ilmaista itteeni tässä, mutta mä jotenkin toivoisin tällaista ja tällaista. Ja joka kerta, kun on suhteessa vaikkapa niin kuin halua yhdessä ja rakkautta, niin sitten oppii ymmärtämään sen niin kuin molemmat, että kun minä tuotan nautintoa toiselle, niin mä saan itse ihan valtavasti. Joo. Ja se on toiselle samoin päin. Et mulla piti tehdä tosi paljon työtä siinä, että minäkin saan ottaa vastaan. Et esimerkiksi hyvä esimerkki kaikista kauheimmasta seksiasennosta on 6-9, missä kumpikaan ei pääse tietyllä tavalla ottamaan vastaan, vaan sä yrität yhtä aikaa ottaa ja antaa. Ja se ei vaan yleensä toimi. Sama niin kuin vaikkapa miehen ja naisen välisessä niin kuin rakastelussa, niin sehän on niin kuin aalto tietyllä tavalla se liike, kyllä, missä mennään. Että, kyllä. Et jotenkin, että miten sä itse niin kun olet ratkaissut sitä ongelmaa, kun seksuaalisuus on monen niin arka asia, että onko sulla mitään ajatusta siitä, että miten voisi opetella pyytämään, opetella ilmaisemaan tarpeita, mikä on niin kun sun ajatus siihen? No me ollaan vähän Sami, niin kun saman tyylisessä pisteessä tuossa, että mäkin yritän opetella sitä. Ja mä yritän sitä niin kun omien rajojen piirtämistä myös opetella, koska niin kun ja tämä on tosi salakavalla ja tosi paljas olo, mutta mulla on semmoinen olo, että mä haluan tuosta puhua, niin sä hyvin kuvasit tuossa sen, että kun sä osaat lukea toista ihmistä, ja sitten kun sä haluat myös olla sille toiselle hellä, niin sä päädyt semmoiseksi niin kuin miellyttämiskoneeksi, eli sä pystyt sille toiselle tuottaa sen orgasmi, ja sä kuuntelet sen toisen kehoa, mutta sä et kuule itseäsi. Ja sitten kun siihen vielä liittyy sellainen niin kuin hyväksytyksi tulemisen tarve, joka on siellä jossain alla, niin se on niin kuin niin pirullinen, koska silloin sä oot niin kuin, sä tunnet siellä tämän velisen. Niin, oikein tuota, tirisee. Joo, eikö tirisee. Tirisee. Niin sellainen, että sit sä tajuat, että ei vitsi, että miten mä oon piilottanut itteni ja miten mä en ole kuullut itteni niin kuin vuosikymmeniin, kun sitä oikeasti pystyy katsoa sieltä alta. Ja ei siinä varmaankaan muuta kuin se, että ollaan niin kuin ihan äärimmäisen totuudellinen. Ja mä koen, että toi seksuaalisuus, niin siihenkinhän liittyy tunteet. Niin se, että se on sitä tunnesipulin kuorimista, että jos sä tunnet häpeää niin kuin pyytää niitä, niin katso, että mikä siellä on se asia sen alla ja sen alla. Että niin kuin seksuaalisuuteen liittyy niin paljon asioita meillä. Siis se on niin paljasta. Ja niin kuin sanoit, niin se on niin lähellä sitä myös ykseyden kokemusta, että
sitten kun se syntyy se yhteys, niin sehän tavallaan hukut siihen toiseen ihmiseen. Niin, et niin kuin siinä... kun naisena tuohon se sama, että kun te puhutte nyt häpeästä. Että se, mikä mulla oli hankalaa siinä niin kuin sinkkuheinin ja vaimoheinin yhdistämisessä, niin oli häpeä. Kun se oli niin kuin, tietyllä tavalla niin kuin vaimon ja äidin rooliin minussa ei sopinut semmoinen niin kuin villi seksiheini. Kyllä, kyllä. Seksuaalisuus ei kuulunut muuta kuin siihen niin kuin yhteen osaan, että mun maailmassa äitit ja vaimot tyyliin ei nyt voi sanoa, että ei harrasta seksiä. Tai ainakin ne harrastaa sitä tosi vähän ja piilossa ja siitä ei puhuta ja se on jotenkin häpeällistä. Me tehtiin niin kuin hirveä työ siinä, että me ruvettiin katsomaan, että mistä se tulee sitten se mun häpeä. Ja me ruvettiin mennä, niin kuin, onneksi on ai ihminen, niin, joka joutui, niin kuin, tai joutui, sai niin kuin mennä tutkimaan mun kanssa sitä sipulinkuorta tosi syvällä, että mistä asti tulee siihen mun seksuaalienergiaan se häpeän tunne. Ja mentiin muuten sitten niin kuin tosi syvälle vanhoihin kokemuksiin ja lapsuuteen, missä se löytyi, että mä pääsin vapaaksi siitä, että ei mun tarvi hävetä mitään mun seksuaalisuuteen liittyvää, kun mä oon turvassa. Joo, ja sitten mä luulen, että siinä on ihan myös se ylisukupolvinen, niin kuin sä sanoit, että äidit ja isoäidit ja muuta, että se on siirtynyt se tietoisuuskenttä sinne pikkutyttöihin aika varhaisessa vaiheessa, niin kuin, että plus sitten se, että kun lapsethan aistii sen vanhemman energian, niin sitten kun vanhempi on se oma seksuaalisuutensa kanssa tukossa, niin aika nätisti se siirtyy siihen niin kuin lapsukaiseen. Et tälle, se on se valitettava asia, että mehän tullaan siirtäneeksi niin kuin nuoremmille sukupolville asioita niin kuin, vähän niin kuin tietämättämmekin. Niin, kyllä. Mut herätti sellainen lause tähän niin kuin omaan työskentelyyn oli se, että ne asiat, mitä sinä et käsittele, niin jää sun lasten käsiteltäväksi. Sitten mulla oli vaan se, että teen kaiken, mikä on inhimillisesti mahdollista ilman, että uuvutaan, että vaikka niin kuin seksuaalisuuteen ja muuhun. Kyllä. Ja niin kuin paljon muuhun. Ja yksi asia, mikä vielä ehkä miehillä on, minkä mä oon huomannut, kun on onneksi saanut työskennellä monien ihmisten kanssa, miesten ja naisten, mutta niin kuin aivan liian moni mies on saanut pornosta sen käsityksen, että mitenkä se nyt sanoisi, mikä olisi niin kuin oikea sanotus, että koko ajan pitäisi olla erektio, koko ajan pitäisi olla kivikova, koko ajan pitäisi olla sitä, tätä, tuota. Se ei ole paikkansa pitävää, ja mun hyvä ystävä toi Santala Risto sanoi yhdessä meidän tilaisuudessa hyvin, että erektio on niin kuin TKL:n bussi, se tulee ja se menee. Kyllä. Ja se tulee myös takaisin. Kyllä. Siinä on se tietty niin kuin rytmi, että nämä paineet kyllä on asetettu välillä tosi rajuiksi niin miehille kuin naisillekin. On. Että mä oon huomannut sen, että kun on miehiä saanut auttaa, niin monella on krooninen sellainen, mitenkä se sanoisi, ei se ole itse tunne, mutta niin kuin krooninen riittämättömyyden tunne seksuaalisuusalueella, että lopulta ei ole edes mitään väliä, minkä kokoinen sulla on, kun se ei liity edes siihen, että sulla vaan on riittämätön krooninen olo. Nyt mä keksin hyvä juttu, voitteko miehet tehdä tosi ison hiilauksen naisille? No voidaan. No, Antti tekee. No niin, mä kerron nyt ihan suuren salaisuuden. Mä oon kertonut tämän sullekin, mutta nyt mä kerron sen tässä julkisesti. Joo. Tosi moni nainen häpeää omaa kehoaan ja vartaloaan seksin aikana. Ja mä tiedän satoja naisia, mä oon keskustellut tästä niin paljon, jotka ajattelee, että miltä mä näytän seksin aikana ja näkeekö mies mun läskiä tai selluliittiä. Niin ajatteletteko te sängyssä ja katsotteko te naista koskaan, että onko sillä jossakin läskiä tai selluliittiä, koska naiset miettii sitä, miltä mä näytän sängyssä tosi paljon. No kun toi, mitä mä sanoin tuossa, niin että silloin kun meillä toimii se erektio, niin me ei olla silloin tietoisen mielen puolella. Meillä on analyyttisessä mielessä, vaan me ollaan tunteessa. Silloin on mies tunteessa. Ja ei tule ihan hirveänä niin kuin huomannassa. Ja sitä paitsi, niin kuin jokainen nainen on kaunis. Ja se toisen keho tuntuu ihanalle siinä hetkessä. Niin se ihan oikeasti, en ole ikikuuna päivänä niin kuin ajatellut tuolla tavalla. Ja sitten se vaikka, että naisella on rinnat, naisella on pyllyä, on jotain, mistä ottaa kiinni. Ihan oikeasti, se on konkreettisesti ihan helvetin ihanaa. Niin kuin se, että lakkaa sekoilemasta. Halleluja. Nyt tulee paljon viestejä Antti sulle. Ootko sä valmis? Joo. Joo, tänne vaan. En mä tiedä, onko sä
onko se sinkku vai ei, mutta toi oli niin ihana puheenvuoro, että naiset rakasti tota. Eikö toi totuus? Se on totuus, ja sitten semmoinen toinen asia, mitä mä oon sanonut omilla luennoilla, kun tää mulle tuotiin niin selvänä, että naisilla on kokemus myös, että mä oon liikaa. Mä oon liian tarvitseva, mä oon niinku semmoinen, että don't be so needy, sanottaisiin englanniksi, että mitä sä nyt taas oot ton asian kanssa ja ton asian kanssa. Ja se on myös semmoinen, mikä pitäisi antaa vaan virrata vapaan. Et se, että jos yrittää tukahduttaa sen itsessään ja se, että mehän ollaan tarvitsevia, jos me ei vaikka emotionaalisesti olla tultu kohdatuksi. Ja sitten siinä tulee ihminen, joka pystyy kohtaamaan sut emotionaalisesti. Niin totta kai ne nousee ne asiat sillä hetkellä pintaan. Ja niinku, tämä on tavallaan niinku pariskunnille ja miehille myös, että niinku, jos haluaa saada siitä omasta naisesta sen parhaa esille, niin se voit välittää sen viesti, että se et voi olla koskaan liikaa. Että mikään sussa ei voi olla liikaa, että mä oon tässä ja virtaa vapaana ja mä oon tässä ja mä kestän ihan kaiken. Ja tämä on tosi iso on trauma myös. Niin, se on kunnia. Se on kunnia asia. On, mutta siis, tämä on myös mutta iso trauma naisille tämä niin kuin itsensä tukahduttaminen. Oh. Ja sitten kun se tulee, ja mä oon ihan ystävien kanssa tehnyt tätä, että mä oon tässä, niin yleensä sieltä tulee niin kuin huutoitku, joku semmoinen, mitä on hirveänä padottu sisään. Se kestää muutaman minuutin ja sen jälkeen tulee rauha. Mutta siellä on niin kuin semmoinen, ja tämä on todella monien naisten sisällä. Niin se, että ei voi olla liikaa, ei ole mitään väliä, mille näyttää. Anna mennä. Kiitos kaikkien naisten puolesta tästä kyllä puheenvuorosta. Ei tuohon ole mun mielestä mitään lisättävää, koska sä sanoit sen, mikä on oikeasti totuus. Niin. Eli lopulta on kiva katsella asioita, pidän kauneudestasi, mutta ennen kaikkea mä pidän siitä aidosta läheisyydestä. Eli silloin, kun oppii vapauttamaan itsensä siihen kokemukseen, niin silloinhan kaikki on automaattisesti kaunista ja ihanaa. Ja se niin kuin, siis toi oli vaan niin kuin täydellistä. Ja sitten mä haluan myös saman sanoa toisinpäin naisille. Miehet on vähän yksinkertaisempia, vähän suoraviivaisempia ja vähän pöljiä. Eli jos nainen haluaa auttaa miestään, se voi tuntua miehestä aluksi vieraalta. Jos puhutaan ihan siis niin kuin vaikka peniksestä. Jos on hyvä suhde, on hyvä seksiä. Mies ei tiedä sitä. Siis me voidaan aistia, me voidaan havaita, että sä nautit. Onpa kiva juttu. Mutta jos mä en sitä koe sitä ilmaisua, että voi rakas tiedäksä, sulla on ihana penis. Siis tämmöinen asia hiilaa 99% miehistä. Kyllä. Siis, että se lähtee se huoli siitä, että riitänkö minä, koska mä en ole tavannut oikeastaan miehiä, kuka ei olisi kokenut sitä riittämättömyyden tunnetta. Eli aina kannattaa muistaa se, että se sama menee myös toisinpäin. Ja jos haluaa tehdä, ja niin kuin esimerkiksi mä koen, että mun tehtävä miehenä on tehdä, tämän moni tulkitsee väärin, mutta tämä nyt on myös Raamatussakin varmaan eri tavalla sanottuna, että mä niin kuin koen, että mä oon perheenpää. Mutta mä teen kaikkeni, että sulla on kaikki mahdollisimman hyvin. Ja moni niin kuin on mennyt siinä vikaan, että menee vaikka feminiini maskuliini rooli niin kuin se niin kuin väärinpäin. Jep. Että nainen kokee itsensä turvattomuutta, jos on päättämätön mies. Ne päätökset tehdään yhdessä. Mutta nainen alitajuisesti haluaisi, että mä haluaisin miehen, kuka ottaisi multa sen ressin pois, että mä voisin avautua mun seksuaalisuuteen, mun naiseuteen, että voisitko sä rakas hoitaa nämä asiat. Ja se on mulle niin kuin muodostunut koko ajan vaan tärkeämmäksi ja tärkeämmäksi niin kunniatehtäväksi, että jos mä kannan sen miehen vastuun itsestäni, niin silloin mä kannan vastuun perheestä. Että sitä voidaan ajatella, että myös on perheen pää, mutta tosiaan se on se, mä luin tosi kauniin tekstin jostain, en muista mistä, että siinä puhuttiin, että isä oli kyllä semmoinen, että sitä kyllä arvostettiin ja näin, mutta sitten se oli tosi lempeä ja hellä, mutta samaan aikaan, mitä toi Jordan Peterson on sanonut, että pitäisi olla niinku kyky olla vaarallinen, mutta se ei tarkoita sitä, että sä olet vaarallinen, vaan että sä tunnistat sen oman voimanlähteen, mikä voi olla rajunkin. Ja silloin siitä muodostuu se turvallisuus, mikä levittäytyy seksuaalisuuteen koko elämään, kun sä pidät sen pedon kontrollissa ja niin kuin kunnioitat
akku loppuu. Nyt se peto siis, lähti irti. Mutta siis, että se on oikeasti niin, että kun kyse ei ole mistään muusta kuin lopulta tasa-arvosta, että se on tasa-arvoista, jos mies niin kun uskaltaa niin kun terveellä tavalla palvella sitä naista ilman, että on palvelija, vaan se on valinta. Se on niin henkilökohtainen valinta, että mä sitoudun suhun ja mä haluan tehdä kaikkeni, että se suhde kukoistaa. Koska vaikka joku ajattelee, että mies olisi perheen pää, niin perheen onnellisuuden, siis kaksikin ihmistä tekee perheen, niin sen onnellisuuden taas määrittää naisen onnellisuus. Eli jos nainen on onnellinen, niin se kaikki siinä on onnellista. Eli sen takia jotenkin se, että se palkinto on valtava. Ja se ei kuitenkaan tarkoita sitä, että pitäisi uhrata itsensä tai uupua tai mitään muuta tahansa. Antila hävisi toi kännykästä loppuakku näissä. Mutta me vaikka että me lopetellaan muutenkin kohta, mutta otetaan Antti tähän takaisin. Sitten mä pitää tuohon sanoa, että sä äsken sanoit, että, niin kuin se, että kun mä koen oikeasti turvaa siitä, että sä olet tietyllä tavalla meidän perheen pää. Ja mä voin luottaa siihen, että niin kuin sä seisot siinä niin kuin peruskalliona ja varmana ja jykevänä, että niin kuin mitä tahansa tapahtuu, niin mä voin aina nojata suhun ja aina olla niin kuin varma siinä, että mitä tahansa meidän elämässä tapahtuu, hyvää tai pahaa, myrskyä tai tyyntä, mä voin aina tukeutua suhun. Niin silloin mä oon kaikista vapautunein, onnellisin, luovin ja mä tunnen, että mä pystyn ihan mihin vaan. Ja mä teen kaikkeni, että minä ja sinä ja meidän perhe on onnellisia. Mutta se vaatii sen, että mä voin turvata suhun ja luottaa suhun. Että mä voin olla niin täysin auki ja niin täysin vapautunut. Koska jos nainen ei tunne oloansa turvalliseksi, niin se pysyy supussa, se pysyy osittain lukossa. Ja se ei koskaan jaa sulle kaikkea, jos turvallisuuden tunne puuttuu. Kyllä. Ja sitten jos mietitään, mennään vähän tuohon energian maailmaan, mistä varmaan jatketaan vielä kohta ihan pari minuuttia, niin se, että kun se on kuitenkin energiatyötä, se parisuhde ja tämä elämä, niin naisen energia on oikeasti tosi iso ja tosi laaja, se on käsittämätön. Ja jos mies haluaa, että elämä kukoistaa ja on mahdollisuus olla parisuhteessa, ja nyt mä puhun nyt niin kuin peilaan tätä niin kuin meidän niin kuin mies-naisparisuhdetta. Kyse ei ole siis sukupuolesta, kyse on energiasta, mutta meille se esittäytyy, että mä oon mies ja sä oot nainen, meille se esittäytyy näin. Voi olla naispariskunta, miespariskunta, missä tämä sama dynamiikka toimii ilman mitään ongelmia. Mutta se kyse on se, että sinä naisena heijastat minuun takaisin ja tähän maailmaan takaisin niin kuin monikymmenkertaisena sen minun antaman energian. Eli jos haluat lähteä manifestoimaan ja luomaan hyvää ja olet parisuhteessa, niin se heijasten vaikutus on järisyttävä. Koska nainen on kuitenkin se fysiologisesti naiseksi syntynyt, eli on kohtu, on munasarjat, niin nainen oikeasti kasvattaa sisällään elämää. Mietit, kuinka paljon tätä asiaa on sivuutettu, koska minä miehenä tunnen oman pienuuteni siinä, että mä en pysty tuohon. En pysty enkä edes niin kuin kuvittele tai haluaisi pystyä siihen, koska se on ihme. Se on käsittämätön ihme ja parhaimmillaan ei tarvitse ajatella, että synnytetään lapsia tai luoda lapsia, vaan kyse on siitä, että kun kaksi puoliskoa, kaksi ihmistä yhdistyy, niin siitä kahdesta erillisestä syntyy kolmas entiteetti, mikä on se yhteinen luovus. Ja sen kun mä niin kuin tajusin, kun mä opiskelin sitä kundalini-joogaa, että herra jestas, että tämä on energiatyötä. Toki siitä meni vielä varmaan 10 vuotta, että alkoi niin kuin oppimaan tämän kaiken. Mutta että nämä on sellaisia asioita, että millä voi parantaa elämänlaatua tosi paljon. Eikä tarvitse miettiä, että onko mä nyt liian hörhö, vaan muistakaa, että se on lopulta kyse on siitä omasta elämästä. Että jos sä pystyt antamaan rakkautta, tekemään rakkaudellisia tekoja, vieläpä oot kysynyt, että mikähän olisi sulle rakkautta. Että esimerkiksi yksi, mikä me aina välillä muistetaan, kun se pääsee tähän, välillä muistetaan, niin on se, että kysytään aamusi aina, että hei, miten sä haluaisit, että mä rakastan sua tänään? Että mikä olisi sulle tänään mun rakkauden teko? Ja suosittelen. Ja sen ei tarvitse todellakaan olla mitään isoa ja ihmeellistä.
Eli mulle riittää ihan se rakkauden teko, minkä mä saan edelleen. Kahvikuppi. Eli mä saan kahvikupin aamulla. Se tuntuu musta tosi hyvältä. Ja mä koen niin kuin tosi suurta rakkautta siinä, että sä oikeasti kaiken sen aamutohinan keskellä, sä et unohda sitä ikinä. Eli sä teet sen kahvikupin, se tekee mut niin onnelliseksi, että se muistaa mua töiden keskellä ja se haluaa herättää mut samalla tavalla. Ja tuo asia tekee mun onnelliseksi, että sit tommonen teko, vaikka että mä pistän sun hammasharjaan sitä hammastahnaa valmiiksi. Kuvaako se mulle, että muista pestä hampaita? Ei sitä. Mulla on reikiä, siis mä vois sille ei, mitään. Mutta tarkoitan sitten tämmöisiä pieniä arkisia asioita. Niin. Joku niin kuin lataa jollekin kahvinkeittimen valmiiksi, jos lähtee aikaisemmin töihin. Ja sitten... Ja siis kun se pointti, ehkä mä niin kuin halutaan sanoa se, että se mitä meille on opetettu vaikka ystävänpäivänä, osta. Olen itse sen elänyt, luullut, että nainen tulee onnelliseksi, kun ostaa kaikkea. Niin rakkautta ei voi ostaa. Että rakkaus syntyy kuitenkin niin kuin välittämisestä, teoista, toisen huomioimisesta. Se vaatii motivaation. Ja se vaatii tietysti, että se kulkee molempiin suuntiin. Että missä tahansa ihmissuhteessa on jokin asia, mihin sinä olet tyytymätön, niin kysy, että onko sä ilmassut sen, että hei, mua huolettaa tämä asia. Ja sitten sekin vielä, että seksuaalisuudessa ja parisuhteessa on ihan täysin normaalia, että me kierretään vähän niin kuin semmoista, niin kuin, no ikuisuuden merkki on. Me on kaksi planeettaa, ne välillä menee vähän kauemmas ja sitten tulee lähemmäs. Se on niin kuin ihan luontainen sykli. Ihan niin kuin yksi päivä alkaa, aurinko nousee ja sitten illalla aurinko laskee. Se on niin kuin minikoossa yksi pieni elämä. Mutta sitten tästä koskettamisesta, koska mä niinku mietin, että arkisia pieniä rakkauden tekoja, että se kahvikuppi ja vaikka aamulla just silitys. Ja sitten semmoinen, niinku, että mistä säkin tykkäät tosi paljon, että esimerkiksi, että niinku sun pää on sylissä ja sitten mä vaikka niinku silitän sun tukkaa. Kyllä. Tai kun mennään saunaan, niin sitten vuorotellen vaikka niinku, kuoritaan vaikka jalkoja tai selkää. Eli tietyllä tavalla, kun yes. He's back. Pieni teko liittyy koskettamiseen. Johonkin tosi pieneen hipasuun, sipasuun, vähän päänsilitykseen, saunassa vähän vaikka tätä jalkojen hieromiseen. Niin se koskettaminen arkisena pienenä tekona, niin se on ihan valtavan arvokasta ja niin kuin sitä yhteyttä ja läheisyyttä lisäävää. Ja se ei maksa mitään. Ei niin. Me puhuttiin täällä, vähän jatkettiin samasta teemasta ja tämä on vaan ihanaa. Siis kun mulla oli täysi turva. Et mä katsoin, että aha, jotain tapahtuu, että aha, akku loppuu. Joo, siis akku loppui täysin varoittamatta ja siis se oli silleen, että ei ollut edes nollaa. Nyt siinä on kaksi pykälää ja se on tuota laturissa, mutta et jos mä tipun, niin se johtuu ihan vaan joo, tosta. Joo, ja siis kyllä voidaan alkaa vetää paketti, että ei sitä kannata koko pajatsoa, tiedätkö, että yhtä kerralla. Että... ja jotakin nyt, kun se Sami on tullut sinne sun, tai väärä ajattelija aina sitten uudestaan, niin jää teillekin jotain keskusteltavaa sinne. Joo, kyllä. Tämähän voidaan nyt paljastaa, että meillä on tulossa part 2 tässä hyvin kyllä. Varmaan lähiaikoina. Mä en tiedä, voiko tätä julkisesti kysyä. Anna me. Tämä on kyllä sitten viimeinen kysymys. Testataan. Sitten pojat pitää nukkua tämän jälkeen. Kun sulla on huikea mieli. Kiitos, Sami. Ja se on se, että siis kaikilla ihmisillä on mahdollisuus huikeaan mieleen, mutta se vaatii työtä. Ja sä oot tehnyt töitä ihan hitokseen. Niin mua kiinnostaisi, että me nähdään ihan livenä paikan päällä. Juu. Ja me tehdään sulle sellainen kokemus, että me katsotaan, että voiko hypnoosilla kuljettaa toisen ykseyteen kotiin. Ja siis mä en puhu, että nyt mennään lapsuuteen, vaan nyt lähdetään niin kuin silleen, että irrotetaan sut sun kehosta. Ja katsotaan, että kuinka kauas ja korkealle Antti pääsee. Kuvataan se koko setti. Siinä niin kuin jutellaan ja tehdään semmoinen niin kuin maailman siistein ja syvin hypnoosi. Tiedätkö mitä, veli? Mä oon nähnyt ton. Älä sä kata... Syötitkö sä sen mulle? Mä oon nähnyt ton jo tässä, niin kuin, itse asiassa olikohan eilen, kun laitettiin noita viestejä, niin mä näin, että mä tuun teille itse asiassa varmaankin tekemään ton videon, niin ja sitten kuvataan livenä se podcastikin sitten samalla. Ja sanoitko sä sen takia tuossa hetki aikaa sitten, että sitten kun mä tuun Seinäjoelle... Asutteko se Seinäjoelle?
tällä hetkellä. Asutaan me, siis ollaan myyty kyllä meidän kämppejä, onneksi löytyy kotikin ja Tampereella ollaan, mutta katsotaan mikä palvelee, että Tamperehan on, eikö sen jälkeen lähempänä sun? Mutta sä sanoit, että kun mä tuun Seinäjoelle, sä vitsailit sinne jotakin, niin mä luulin, että miksi sä yhtäkkiä puhut Seinäjoelle, tiedätkö, me asutaan puolet päästä Seinäjoella. Sä sanoit Seinäjoelle. Tässä pitää varoa ajatuksia, kun minä... Antti miettinyt. Joo, mutta siis me... Tämä oli ihan loistavaa. Mitä haluaisit sanoa tässä vielä? No, siis, no. Syyskuun aikaa tulla vielä Seinäjoelle. Niin, ennen muuttohässäkään. Ennen muuttohässäkään, niin koko syyskuun vielä olisi mahdollista. Laitetaanpa tapahtuu ja tehdään tämmöinen. Tehdään hyppilässä meidän tähän podcastiin. Niin. No saan niin. Olla meillä yötä. Ei tarvitse mennä hotelliin. Ihan mahtavaa. No. Kiitoksia. Tästä tulee hyvä. Se rikkoo internetin, kun sit sä saat vielä mut jonnekin, koska mä tiedän, että sä pystyt kuljettamaan, koska yksi syy, minkä takia sä osaat näitä asioita luontaisesti, on se, että kun sä muistat. Kato, kun et ole ensimmäistä kertaa näiden hypnoosiasioiden ja energioiden parissa, niin mun mielestä olisi siistiä, että avattaisiin myös se. Että mennään ihan siitä, mihin ihmiset ei yleensä halua mennä. Käydään katsoa entiset elämät, avataan niistä se, mitä haluat. Otetaan sieltä se oppi ja viisaus ja katsotaan, kuinka kauas sun sielun matka menee. Tehdään semmoinen ihan sairaan siisti juttu. Tehdään. Siis mä aivan fiiliksi. Mä en nuku ensi yönä, että meni uniin. Mä oon niin kuin pikkupoika silleen kihisee. Jee! Mut tää on se meidän luovuuden tila. Tää on se meidän luonnollinen tila. Mehän ollaan niin kuin lapsia tuolla sisällä. Kyllä. Meidän pitäisi kokea niin kuin nimenomaan se pikkupoikamainen tai pikkutyttömäinen inspiroitumisen hetki. Mä oon aivan fiiliksissä, kun puhutaan tästä. Niin... Ja siis niin kuin, miettikää niin kuin se, että kun lukee rivien välistä. Että mä muistin tämmöisen niin kuin lauseen, onko nyt Jeesuksen sanomana? Olkaa lasten kaltaisia. Kyllä. Kuinka sä voit antaa täsmällisemmän ohjeen aikuiselle? Niinpä. Jos unohdat sen, että sun pitäisi leikkiä leikoilla. Tai no, kyllähän aikuiset miehet ja naiset on leikomastersia, että se on lasten kaltaisuutta. Kyllä. Mutta... Se on kuitenkin struktuuri ja formaatti. Tämä on, mitä mun mielestä vapaus tuottaa. Kyllä. Isoja palkintoja. Näin on. Kyllä. Ehdottomasti. Wow. Kiitos. Aivan mieleen. Mutta hei, nyt ihan niin kuin loppuun. No. Tämä on nyt sellainen niin kuin viimeinen niin kuin unille johdattelupojat sitten. Antakaa vielä molemmat joku sellainen rakkaudellinen ohje ihmisille siitä, että miten me pysyttäisiin enemmän inhimillisinä ja ihmisinä toisille. Haluatko aloittaa? Aloitan vaan. Siis mulle tuli vain yksi lause mieleen, minkä mä tänään sulle sanoin. Että mun elämää on helpottanut se, että kun mä kohtaan kanssa ihmisen, niin mä ajattelen, että hän on valaistunut ja minä en. Ja se on johtanut siihen, että mä oletan, että tuo ihminen aina tietää jotain, mitä minä en tiedä. Ja se on niin kuin vapauttanut mua sillä tavalla, että mä haluan kohdata sen ihmisen, koska mä tiedän, että hänessä on jotain todella syvää, todella viisasta. Hmm. Että se oli mulle kohtaamisen ja sitten se tulee toinen näköjään, että mitä tahansa joku ihminen tekee, niin se on tosi, tosi vaikea välillä myöntää, että jos joku loukkaa. Mutta kun ihmisellä on aina positiivinen aie kaikkien tekojensa taustalla, vaikka se olisi kuinka tahansa pimennossa. Että nämä on minua auttanut ymmärtämään ja kohtaamaan. Ja se ei tarkoita sitä, että mä en vetäisi rajoja, vaan että yritän nähdä se toinen ihminen niin kuin rakkauden silmin. Sä helpotat sillä omaa elämää ihan valtavasti. Joo, mä oikeastaan jatkan tuosta, että niin kuin, jos niin kuin ajatellaan tätä niin kuin termiä, tämä namaste, eli Jumala minussa katsoo Jumalaa sinussa, niin se on niin kuin se, että me muistettaisiin, että me kaikki ollaan sen Jumalan ilmentymiä, niitä pieniä valon säteitä täällä maailmassa. Ja sitten myös semmoinen, niin kuin semmoinen ehkä myös tuohon tunnetyöskentelyyn ja semmoisen psykologisempaan liittyvä. Tämä tuli mulle itse asiassa meditaatiokokemuksen kautta, kun mä paljon meditoin yhteen väliin. Niin ja sen kanssa kannattaa silleen olla varovainen, että siinä... voi tulla semmoisia tietoisuuden laajenemisen hetkiä, mihin sä et välttämättä ole valmis, kun sä oot jossain S-marketissa. Kun esimerkiksi yhtäkkiä sä tunnet kaikkien ihmisten tunteet ja ajatukset, mitä ne aistaa. Ihan, ei kestä kuin 2 sekuntia, mutta on aika heavy, voin sanoa. Niin se myös, että niin,
kun me tavallaan ymmärrettäisiin, että tavallaan me voitaisiin välillä se tietoisuus myös siirtää sen toisen ihmisen. Koska kaikkihan me ollaan niin kuin siinä omassa tarinassamme, toimitaan sen parhaamme mukaan. Niin se myös, kun se lisää sitä empatiaa, kun pystyy näkemään, vaikka se toinen käyttäytyisi hölmästi tai mitä ikinä, niin siellä voi olla hyvät intentiot siellä taustalla. Niin se myös, että me löydetään se empatia, että me osataan asettua oikeasti sen toisen ihmisen asemaan, niin se, se avaa myös paljon ymmärrystä ja rakkautta. Minä pojat, nyt minä suljen tämän lippaan tällä minun viimeisellä kommentilla ja sitten sanotte kaikille hyvää yötä, koska okay. Kaikki tarvitsevat unta. Se, mitä ohjetta minä käytän nykyään, silloinkin kun mä huomaan, että mun tunteet menee pelon kautta vihaan tai mä oon surullinen tai pettynyt tai jotain muuta, mistä tunteesta mä en pidä, niin mä kysyn aina itseltäni, että mitä rakkaus tekisi nyt? Ja kyllä. Yleensä silloin mä tiedän, että tätä sä et Heini ainakaan tee, etkä tätä. Eli mä pystyn heti sulkemaan pois ne asiat, mitä rakkaus ei tekisi, niin mä pääsen vähän lähemmäs takaisin sitä hyvää ajatusta. Erittäin kaunista hyvä. Kyllä. Hyvää yötä, Antti ja kaikki muut. Nähdään Seinäjoella. Mä yritän seuraamaan tätä settiä ihan varmasti lähietäisyydessä. Joo. Tervetuloa. Ihan mahtavaa ja hyviä astraalimatkoja tulevalle yölle. Kiitos. Mielestäni varsin lennokas. Joo, niin on. Mutta kiitos ja hyvää yötä. Kiitos. Ihana jutella ja ihan mahtavaa. Kiitos. Mahtavaa. Moikka. Moi. Moi.